Nyt ollaan uuden podcast-jakso äärellä. Täällä on nyt kehorakennus, konkari ja lajista tunnettu kaveri ja TV-stäkin jossakin määrin tuttu, olet kirjaa kirjoitellut. Kyllä. Siitä tuli pyytöjä, että pyytää sinut. Kerropa vähän, kuka olet. Niin, mä oon Tapani Valkonen ja tällä hetkellä 62-vuotias ja kilpaura oli hyvin, hyvin pitkä. Kyllä. Ja siinä vielä kehorakennusuran alussa niin vielä juoksin 100-200kin. Ja tehnyt vaikka mitä, olen soutanut kilpaa ja tehnyt siis ihan ennen kouluikää jo alkanut kilpaurheiluuraan. Mistä sulla, mikä se laji oli, mistä sä ekkaana lähit? Pikajuoksu, ihan. Okei. Silloin tehtiin yleisurheilu kaikki. Niin koulusta lähti ihan? Ei, mä en ollut vielä koulussa edes. Okei. Mä 7-vuotiaana muistan, kun mä menin jo ikäkausikilpailuihin. Joo. Ja sinne oli pari kilsaa kentälle matkaa, joka tiistai oli kesällä ikäkausikilpailu. Sä joo, siellä on. Miten se lähti? Parissa hyvin niissä? Mä pärsin hyvin. Mä oon voittanut KLL mestaruuden 100 metrin muun muassa, jotenkin poikien Suomen mestaruuden 100. Okei. Joskus kipittely 110-99. Se on tosi kova. Joo, ja vielä muuten 40-vuotiaat, tai vuonna 2039-vuotiaat, niin onko 11-23. Okay. Ja mä olin jo silloin voittanut Kihorkosen PM. Niin, että paljon sulla oli massa siinä? Semmoinen niin kuin sillä 90. Mä olin aika lähellä kisoja vielä. Se oli, mä olin joku 93-4 kiloa. Joo, okei. Okay. Eli se kuitenkin aika hyvä massa ollut ja silleen siisti massa. Siisti massa, joo. Mutta kyllähän yleensä juoksijat on aina lähtökohtaisesti hyvässä kunnossa. On. Ja sitten mähän tulin tietysti kilpailun kehonrakennussa jo 20 vuotta melkein silloin jo. No joo. Aika olinkin kilpailu enemmän, hitto. No mä olin vain 22 vuotta kilpailun kehonrakennussa silloin. Mä muistan noin niin ihan ekoja jotain podilehtiä itse kun junnuna rupesi. Jostain R:ltä haki, niin siellä mä muistan just sillä. Sillä mä laitoinkin viestiä, että olisiko sitä jatkaa. Se tavallaan, niin kuin, mä en ainakaan muista, että sä olisit mitään semmoista niin podcast-jaksoa ikinä tehnyt. Oot en koskaan tehnyt. Sä oot kuitenkin, televisiossa ollut kyllä teillä paljon. Oli se joku ohjelma hauska, ja sitten, mutta ei tavallaan semmoista niin lajitausta. Mua ainakin henkilökohtaisesti kiinnostaa niin kuin, ihan harrastajana ja sitten niin ammatin kautta, kun on liikuntalan yrittäjä. Mutta myös niin kuin, niin, tavallaan silleen kyllä sitä fanittaa kaikkia, ketkä reenaa, on sitten kisaa ja tai ei. Niin mä ainakin tykkään seurata, ketkä oikeasti sitä niin kuin, reeniä. Se on ollut se siisti. Niin, että kyllähän se niin kuin rakkaudesta lajiin voi sanoa, että mähän olen aloittanut treenaamisen vuonna 1974. Niin, että se on alkanut. Mä olen 13. Niin. Ja sehän alkoi sillä huvittavalla tavalla, että me istuttiin mun kaverin kanssa. Otin vanhemmat, oli 10 tai kauksi, kun se Kaukaso oli töissä. Ja joo. Kesällä istuttiin rappusilla ja sitten meille tuli apulehti ja kavereille tuli seuralehti ja niin. Selattiin ja ajattelin, että jos siellä olisi vaikka rintsikkamainoksia tai jotakin. Siellä on 13-vuotiaat pojat, kato. No, niin. Kaikkia sitä on tehty. Niin, kato, selattiin, niin sitten minusta pysäytä. Siinä oli kuva, että leikkaa irti. Oli, haluatko itseäsi voimakkaan lihaksikkaan kehon? Niin. Lähetä markan postimerkki, ja se oli Wrange Oy, kirjekuoressa Wrangella, niin lähettää mulle ohjelma. Kuinka rakentaa voimakas lihaksikas keho. Minkälainen se ohje oli, mikä se tuli? No se tuli paksu vihko, se oli se painettu vihkonen, Joe Waderin vihkonen. Se oli aika hyvää promoa, kun miettii. Se oli ihan siis, Tom Wrangehan teki niin kuin älyttömän hyvää työtä kehonrakennus. Hän oli ollut niin pääsponsori vuosikymmeniä taisi olla. Niin. No joka tapauksessa, niin se, että se tuli sitten, miten ohjeet. Sitten mä ymmärsin, että kun mä juoksin sitä 100 metriä vielä, niin. Että mä en tarvi voimaa. Niin, no kyllä se sitä tukee, joo, se on kuitenkin niin, aika paljon. Mä ymmärsin sitä, kun mä luin, mutta sitten mä ajattelin, että painot pitää olla. Ja sitten kaukalla se työntekijöille, niin oli, ja työntekijän perheille, kuntosali. Joo. Ja siellähän oli penkkipunneruspenkki ja jalkapressi, joka oli sitä semmoinen seinää vasten, semmoiset tolpat. Ja lattiota työnnettiin, siinä oli kahvat. Helvetin raskas. Niin, ja ketjut kulki katso seinään kiinni, niin, sitten kiinni. Niin. Ja siitä työnnettiin sitä. Ja sitten siellä oli jotakin käsipainoja ja niin. Vatsalauta ja selänrennyspenkkiä. Mutta se selänrennyspenkki ei ollut tämmöinen nykypäinen, tämmöinen mahtilykäisen hyppuaseto, vaan se oli tämmöinen. Kyllä. Roikutti katso siellä. Mutta jotenkin ne oli hyviä ennen. Mä tykkäsin niin, ainakin tuolla vanhoilla saleilla, mitä Jyväskylässäkin on, niin ne on parhaita ne vanhat laitteet. Joo, kyllä, joku niissä, jotkut, varsinkin Davidin vanhat. Niin joo. Ei edes kuultukaan silloin vielä. No ne on ollut silloin näitä nykyajan arsenaaleja. Joo, kato, niin kuin, jos joku sanoo tänä päivänä, että se oli ajalta. Mikä kivi joku se on? Niin. No se on kyllä se kivikauden aikaisin, että se oli 8 kilon tanko. Niin.
Ja sitten lukot siitä päissä, että mä muistan, kun mä haaveilin, mä punnasin penkkiä päiväpäivän kokeen, niin mä punnasin 15 kilon levyt. Mä sain niille en tainnut saada ykköstä. Eli se on 38 kiloa. Ne oli siellä 13? Mä 13. Joo. Ja mä haaveilin, kun mä joskus pystyn treenata penkkiä sillä, että on se 15 levyt siellä päässä. Joo. Eli 38 kilolla. Joo. Mut mä jostain syystä, mutta muutama kaveri kun aloitettiin, niin mä kehityin muita paljon nopeammin. Kyllä. Tosi paljon nopeammin. Monesti ihan se on silleen, että ketkä niinku lähtee kehorakennuspuolelle. Joo. Ja sitten mun tuli voimaa tuli nopeasti. Sitten mä olin 14, kun mä saisin 100 penkiä sitten. Se on ollut tosi kova. Ja siitä se lähti se ura, ura liikkeelle. Into. Sitten kun vähän joku sanoi, että pitäisikö sun lähteä tuonne, niin se riittää. Ja sitten mä soitin, mä olin 14, kun mä olin luontaisukaupassa käymässä. Ja siellä oli proteiini, mä luin siitä oikeasti sitä samasta vihkosesta, että tarvitaan proteiineja. Niin. Ja mä sitten sanoin äitille, että ostaa mulle tonnikalaa ja, niin. Ja sehän teki sitten sen. Sitten mä otan, että pitää olla proteiinijauheita, kun sehän oli mainossa se oli. Niin. Menin sen luontaisukauppaan ja siellä oli sitten erilaisia proteiineja. Sitten mä katson, siinä oli purkki, oli valkoinen purkki, joka on ketotaan korkea, tommoinen noin paksu, pyöreä purkki, semmoinen pahvinen. He-Man Sport, 90 proteiini. Mitä protskua se oli? No sehän oli periaatteessa, sehän oli maitoproteiini, soijaproteiini, sekoitus. Eli kalsiumkaseenaatti ja soijaproteiini, ihan tätä kuraa. Eikä turvottanut yhtään kuin joo, no, sitä ne syytiin soijajauhoa vielä, mutta tämä oli kallis vähän. Kyllä. Sitten mä käänsin sen purkin ympäri, niin se oli He-Man Sport oli Jorma Rädyn firma. Joo. Käänsin purkin ympäri, niin purkin takana luki, että kehonrakennuksen Suomen ja Pohjoismainen mestari Jorma Räty käyttää, ja sitten siellä oli kirjoitusvirhe, käyttää sousittelee tätä He-Man-Sportin proteiineja. Ja jos haluat treenivinkkejä tai ruokavaliovinkkejä, niin soita numero, mä muistan vieläkseen, 90-826-1625. Ja mä tarkistin Jormata vuonna 2005. Tämä oli se oikea numero. Ja se oma numero? Niin, mihin mä soitin silloin. Siis se Jorma oma numero? Siis. Niin. No mietin, miten tuo on muuttunut tuo aika, että siinä on ollut niinku sen mestari oikea numero. Joo. Nykyäänhän se on, niinku, jos... Se on mennyt niin erilaisiksi ehkä tuon niin kuin nettiajan kautta. Että ja se... eikä pyytänyt rahaa, Jorma. Siis, eihän siitä pidä, sehän pitäisi olla niin kuin mun mielestä kohteliaisuus, jos joku haluaa mietin Junnu kysyä, joo, vaikka sulle joku laittaa sitä. Niin, ja sitten vähän olin, kutsun itse itseni kylään Lappeenrannasta. Ja ajattelen, 14-vuotias poika tulee Lappeenrannasta Helsinkiin. Ne. Niin Jorma oli mua henkilökohtaisesti vastaan. Mä muistan, kun se seisoi siellä tällainen, että tuossa tuon tuo. Aika valtava idoli. Niin, siinä. Ja tosi suosittu. Juu, ja sitten se on, että elettiin vuotta 75. Kyllä. Ja ja mä olin 14, ja Jorma vietti koko päivän sen 14-vuotiaan niin pojan kanssa aika. Me käytiin yhdessä, treenattiin vuorotellen penkki, punnos, olkapää, punnos, rintaselkä, olkapääpäivä. Eikä maksanut mitään? Ei, koko päivän veivut syömään. Käytti Kaisalle, tehtiin kaikki. Mulle jäi sitten semmoinen valtava pioneerityön muuttu, mutta se kipinä no, täytty silloin kai. Siitä. 3 vuotta myöhemmin mä kilpailin vuonna 78, 17-vuotiaan eka kerran. 78 vuonna. Niin. Sä et ollut syntynyt kävi silloin. Ei, mä oon 86 syntynyt. Niin. Se on siis tuo niin jotenkin silleen mun mielestä siisti se, että ennen... Kyllähän se pitäisi olla, jos vaikka se rätyykin on ollut semmoinen, että se on niin... Kova ollut siihen aikaan siinä, ja sitten se on ollut kuitenkin se, ehkä kun internetin aika ei ollut, niin sitten on soitettu. Niin kyllähän se täytyy olla niin kuin isoin kohteliaisuus, mikä on nyt joku faniittaa niin paljon, että se tulee sun luo niin, käymään. Niin, sitten mähän on semmoinen, että mähän imin tietoa joka paikasta. No, mä muistan vielä jokaisen keskustelun, mä muistan, kun mä kyllä Jormalta, mikä sun lempihedelmäs on. Kaikki mä muistan, kun hän kertoi, että se oli umena. Ja sitten mä soitin myöhemmin, meni aikaa eteenpäin vähän, ja mä halusin lisää tietoa. Niin Nyholmin Juhani oli sitten, mä olin kattonut 76 Eurooppa-mestaruuskilpailu Helsingissä. Ne. Ja Nyholmin Juhani kilpaili pitkässä sarjassa siellä. Ja hän sai pronssia. Ja kun mä katsoin sitä ihastuksia, että Herran Jumala, miten upea. Ja kun se EM tuli ohi, niin mä soitin hänelle sitten. Ja myöskin samalla tavalla kutsun itseni kylään hänen luokseen. Joo, ei kyselty, että voiko tulla, vaan mä tuun tänne. Nyt mä tulisin sinne, että sopiko, että mä tulin silleen sille tuun vastaan. Joo. Niin, no se on tolle. Mä olin Juhanin luona yötä. Siis ei puhettakaan mitään rahaa pyytänyt. Mä seurasin hänen treenejään. Hän meni hierojalle, mä olin mukana. Ja useamman kerran. Siis se oli jotain semmoista työtä, mitä ei tänä päivänä edes voi kuvitella, että semmoista on.
Ei, mutta sitten tavallaan kun mietit, niin se, että sä pystyisit tekemään, eihän sitä nyt voi tietenkään, jos sä oot vaikka oikeasti joku maailmanhuippu jossain lajissa, niin kuin isossa lajissa, vaikka ne ei sitä voi tehdä kaikille, mutta se, että siellä täällä ja tuo esiin. Ei, eikä mä tiedä ketään muuta, kenen kanssa olisi tämmöistä tehnytkään. En mä kyllä ikinä kuullut tuosta, että kyllähän se aina on, että ei ole aikaa. Joo, ja sitten katso, että on viitsi, mutta se, ehkä se mun mieletön intohimo. Ja se, kyllä, se täytyy paistaa myös läpi, niin se semmoinen, että on vähän, ei vaan kysy, että onnistus, kun vaan sanoo, että mä tuun. Joo, sitten mä muistan, kun Jorma sanoi vielä, että kerran, että koitan opiskella sen verran, että sä oot sen verran kevyen homman, että ei tarvitse, mä oon ihan paskosomit, jaksa treenata kovempaa. Selvä, no sit musta tuli laborantti. Niin tavallaan, että lähti se, sitä. Joo, se oli ensimmäinen mun ammatti. No joka tapauksessa, se Jussin kanssa meillä opetin 78 kilpailin SM:ssä, alle 70 juniorit. Mä olin kilpailin nuorin osanottaja 17-ikäisenä silloin. Niin. Mä olin neljäs. Meitä oli 16, kun meitä oli silloin siinä. Joo. Ja sitten siihen aikaan sit mä kävin voimastokilpailussakin kerran. Mä kilpailin 6-7 puolikkaissa silloin ja mä olin 16. Joo. Ja mä kyykkäsin 165 ja penkkasin 120 ja vedin 80. Se on ollut kyllä kovaa. No se oli siihen aikaan se, suomalainen vieläkin on vähän semmoinen. Meidän mentaliteetti on semmoinen, että pitää olla paljon painoja. Vähän. No on se kehorakennuksessa ehkä. Joo, se on mennyt vähän, onko se muuttunut varmasti ehkä, mutta kyllä mun aikana se oli vielä, että se oli niin suorassa suhteessa, että aina helvetisti painoja. Kyllä, mutta olisiko siinä sitten kuitenkin iso ero, että paljon on semmoisia, ketkä menee aika paljon niin kuin puristelemalla semmoinen lihaskontakti eilen, mutta paljon on myös, ketkä reenaa isolla kuormilla, niin kyllähän se fysiikassa jollakin tapaa täytyy näkyä myös perusliikkeet. Joo, perus, ja silloin tehtiin, vaan tehtiin hirveästi perusliikkeet. Sillähän se perus, ei, no silloin ei ole kyllä ollut mitään hoistevaihteita. No ei ole, eikä. Hyvä, kun ne vinoo penkki saakeli. Hoisteissahan. Ylätaidosta puhumattakaan. No joo, että kyllä se on leuat vetty ja maasta vetty. Kyllä, joo. Mutta tavallaan se paksuus jotenkin luodaan, että sitten se luulisi kuitenkin, että vuosien jälkeen, kun sä oot se perustan luonut, niin sitähän voi jalostaa monella tavalla ja toimii varmasti sitten. Mutta kyllähän se niin kuin ei, kyllä mä ainakin uskon, että siinä on valtava ero, että jos sä rupeat koneella luomaan ja puristelemalla niin kuin sen pohja, mitä nykyään paljon junnut tekee, että saleillakin näkee, kun ne puristelee semmoisia, jotka pitäisi vetää maasta ja kyykätä. Kyllä, se näkyy lihaslaadussa. Se on eri asia, jos siellä tekee joku 100-kiloinen kilpailija. Joo, vähän ne viimeistelee ja hakee sitä. Ja yleensä niilläkin kaikilla, kehorakentajilla, jotka on menestyneetkin, niin on ainakin yksi perusliike. Kyllä. Ainakin yksi perusliike. On se pakko olla. Se. Ja sitten kun sä mietit, että kyllähän se puristelukin menee perille, kun sulla on se semmoinen. No totta kai. Tavallaan saatu se hermosto hereille sieltä raskaalla. Joo, sitten sähän pysyt tietyllä tapaa, se on myöhemmän koulutuksen mukana tullut, mutta siellähän pystytään valjastamaan uusia motorisia yksiköitä tietyllä tavalla aina mukaan, kyllä, aina enemmän ja enemmän. Ja nyt sitten tämä menee nyt sitten tuon harjoittelun läpikäymisen, mikä ero on silloin ja tänä päivänä. Silloin ei ollut kun perusliikkeet ja käsipainot ja levytanko. Kyllä. Ei ollut ylätaljaa, vedettiin leukoja. Niin. Ja hauiskäännöt, ne oli hauiskäännöt. Mutta sitten oli myöskin se, että mullakin mua on leikattu joka paikasta. Joka paikka on rikki. Mm. Rintalaiset on kahdesti poikki. Olkapäät näkeen on leikattu. Molemmat ojentat on lähtenyt irti kokonaan täältä. Niin, se on sitten se varjopuoli. Toinen latissimus on poikki, hamstringin poikki. Ja kaikki näitä ongelmia tuli, mutta silloin kun se kuormat oli suuria koko ajan ja myöhemminkin, niin nyt ymmärtää, että se kuorma voi olla suuri, mutta tekotapa, miten se liikkeen suoritat, voi olla sitten vähän erilainen. Että niin. Se on pikkusen tämmöinen, niin kuin, miten mä sanon, lievä ADHD, niin myöskin se, kyllä se vähän niin kuin runnomiseksi meni joskus aina. No onhan, kyllähän se menee kuorman liikuttamiseksi, mutta on se välillä myös sitten, kun tullaan siihen, että vaikka sä olisit kehorakentaja tai mikään vahva mies voimannostaja, niin välillä on vaan kivaa liikuttaa paljon. On totta kai. Mutta sitten jossain vaiheessa niin kauan, kun niitä tehoja pystyy ottaa irti, kaikilla tulee kilsat vastaan nivelissä ja sitten rupeaa rutiiseen, jos raskaasti reenaa, se on ihan sataa varma. Se on ihan. Kellään ei kestä 5-60 niin kuin paikat repiä isolla. Joo. Ja sitten yleensä sit sitä muuttuu, että perhana nyt rupesikin kehittyä. Joo, niin. Se muuten oli aika jännä juttu, että sen huomaa sitten, että varsinkin heikkoa sitä. Niin, mulla katsoi soita poikki molemmat. Niin. Ja mä rupesin sitten treenaamaan. Mä aloitin sen treenaamisen sitten niin kuminaho. Siis toimistui kuminaholla. Niin puristelee. Tuli just, mä otin sen peukalorinkin, pistin se vähän liikkuvaa vielä. Niin hermottaakin sitten. Niin.
Sitten mä rupesin treenaamaan niitä ihan tosi pienillä kuormilla. Hitto rupesi kasvaa. Niin, se on jäänyt. Mä olin, että hetkinen. Että tota, nyt mun täytyy jotakin miettiä, koska siinä käytät paljon puhumus perusikkeessa myöskin synergisti lihaksia, eli siellä on avustaminen. Kyllä vastavaikuttaja. Niin, ja antagonisti, mutta siellä on sitten, mutta siellä on niin kuin olkapenkkipunnerus, niin me kerran Kehoreoliiton aikana, joskus silloin 89 taitteessa, niin se mitattiin sähköisesti, minkä verran ne tekee penkkipun rintaneksi töitä, niin mulla teki koko porukan eniten töitä, ja mulla teki muistaakseni 16%. Siis se on pieni osuus rinnalla, mikä tekee töitä. Että kyllä se varmaan ojentajalla on se iso. Joo, joo, ojentaja olkapäät. Niin, penkissä. Että kyllä se aika vähän niin kuin loppujen lopuksi rintalihasliike on. Kyllä. Ja sitten kun sitä lähdetään levittämään sinne niin kuin podarityyliin, niin sitten rupeaa paukkuun rinta. No, sit on. No kuinka monella on mennyt, vaikka mietit sunkin ikäluokkaa, niin kellään kun penkattiin raskaasti aina rintareeni alkoi, että mentiin isoon rautaan, niin sitten tuolta, ja voi vitsi, sit aika monella. Ja aika paha monttu jää, kun rintarepeeni fysiikkaa. No, vähän riippuu siitä, mulla on kahdesti katkenut molemmat, mulla ei ole. Joillakinhan se korjaantuu, se on varmaan, että onko se sitten lähteekö se jänne. Jänne osasta poikki vai menikö pehmyt kulos poikki? Niin. Mulla meni pehmyt kuloksista poikki. Joo. Se on tulee tuohon rintalihat kiinni, tuonne tulee umeruksen yläkolmanneksi ja sitten niin. Se on, mut on jännemmäinen täällä. Sieltä kun se katkeli, kyllä vetäytyy. Se on tuurin kanssa ihan sitten. Että joo. Mut kyllä noissa monesti tullaan sitten tietysti se, mikä on tarpeellista kehorakenteena. Ja niin. Se on vaan sitten, se olisi niin helppoa, niin se olisi kivaa. Jälkiviisaana on hyvä, että olisipa jättänyt. Mutta olisi ollut nämä tiedot silloin. Niin, ehkä se välimaasto on paras siinä, että siinä pitäisi olla semmoista kuitenkin selkeätä niin kuin kohdentavaa ja totta kai raskasta, mutta no, ja sitten muistan, kun mä kysyin Jormalta kysymyksen kerran, että kun se oli 5-6 penkkiä, niin mä kysyin, kumpi on parempi, 6-5 vai 5-6? Niin. Jälkeen mä ajattelin, että se on tommoinen lapsen kysymys. Niin. Niin, tota, mä muistan sen hymyn, minkä mä sain silloin siitä. Niin. Mutta eikö sekin ollut semmoinen, että se oli kova penkka ja just paksuukkoja? No se oli, tosi kova olkapätkä, että selkä aivan hyllitön. Niin. Hänhän oli lyhyt, 169 senttiä ja kilpailijalle voitti maailmastelun 80. Niin, sen mä muistan. Ja tota, hän oli huonoilla rintalihaksilla kuitenkin se merkkipenkki joku 180. Niin, mutta ei painavaukko ollut jo. Ei ollut, se teki alle 82,5. Niin, se on kovaa. Kovaa on. Osmo siellä on, se on, silloin vielä merkki otettiin, he pysäytti rinnalle ja tuon päätuomarille kämmenet yhteen, jos lähti punnerta. Niin. Se on se, että se käväs vaan rinnassa, vaan se tosiaan niin. Pytyy. Pidettiin siinä. Sekin on aika liittokohtaista varmaan, miten joo. Se menee sitten numeriin. Silloin se ei ollut mitään silloin muita liittoa kuin Suomen Voimannostoliitto. Niin, se on kyllä. Kehorin Voimannostoliitto oli yhdessä silloin. Nyt taitaa olla, eikö täälläkin on monia noita voimannostoliittoja. Mä tiedän, niitähän on monessa liitossa on Suomen mestari painoluokissa. Niin, joo, kyllä. IPF on niin kuin testattujen liitto, mutta joo. Sitten mikä se on se toinen? Se. En mä edes tiedä näitä liittoja. En mä tiedä yhtään. Voimannostoliitto ja IPF en tiedä, mutta niitä on niitä pienempiä. Joo, onko FPO tullut pienempi liitto ja semmoinen? Ei testattu liitto. Joo, mutta se, joo, se on tietysti eri homma sitten niin voimannostoreena. Tota, miten se urheilutausta, jos vähän palataan siihen, kun sä lähdit sitä juoksusta, niin missä vaiheessa, saiko sulla joku innostyksi sua, että lähde salille, tai oliko siinä lajiohjeisarjassa? Ei, mutta se oli tuossa se, kun mä kerron sulle. Niin, että sä tavallaan se lähti tuosta pikkuhiljaa. Se lähti siitä, kun mä näin sen sankeen ilmoitus. Niin, että se oli se. Että sulla ei ollut silleen, että siinä sattui olemaan paikkakunnalla vaikka joku tämmöinen. Ei. Mutta sittenhän siellä oli, totta kai siellä oli se muutama semmoinen, jotka esimerkiksi oli 80 kiloa painoja, niin punnersin 80 kiloa penkkiä, niin musta se oli järkyttävää. Hirveässä kunnossa. Joo, siis se oli ihan, miten tuo, kun se meni, kun se oli 15, 10, 5, sitten oli 2 kiloset, 1 kiloset ja lukot. Kauhean näköinen. Eli kun silloin siihen, se oli 80 tasan painoa siinä. Niin. Se oli upean näköinen, kun se rivi meni siinä kaiken. Ja sitten se piti laittaa just silleen. Joo, totta kai se piti laittaa. Se on semmoinen pääkopalki, tärkeä juttu. Sitten mä olin hyvin innoissani siinä, että 79 kilpailin uudestaan, edelleenkin juniorissa 18 vanhana. Mä olin vain 3 kiloa painavampi, vaikka mä tein kovasti töitä. Joo. Ja sitten 80 juniorit SM, mä olin 19, Hokkasen Jussi voitti ja mä olin toinen. Joo, se on mennyt jo niin hyvin sitten. Sitten se rupesi tulemaan, mutta mä en vieläkään silloin niin välkeen pelaatella, mä en niin ihan kupletin juuri, mä oon niin mitä mä sanoisin, niin mun olisi pitänyt syödä vielä enemmän. Mä pyrin, olin ympäri vuoden hirveän siistissä kunnossa ja muuta, ja mä juoksin vielä
niin kuin sanoin, silloin tällä juoksentelin, juoksi jopa 400 metriä, se oli mulle vähän liian pitkä matka tälle lihastyypille, mitä se on DNAssa katsottukin se. Mutta sitten menin armeijaan, sitten vielä juniori-ikäisenä, olin miesten SM:ssä, niin mä olin 5-80. Sitten mä innostuin ihan älyttömästi, sitten, nyt tää lähtee tästä tää homma. Ja muutin harjoittelutyyliä tosi paljon. Mä tapasin Reimanin Keijon. Joo. Ja mä harjoittelin Keijon kanssa sitten. Eikö se ole Jyväskylässä? Joo. Vaikka. Keijon kanssa muutaman kerran harjoittelin. Keijosta tuli mulle hyvä ystävä sitten. Joo. Ja se puhutti semmoisen vanhan ajan volyymiharjoittelu. Keijokin ei puhunut mistään muuta kuin tangossa käyntiä. Montako tangossa käyntiä. Okei. Okay. Että se ei puhu sarjosta missään mistään mitään. Hänellä on hyvin erikoinen treenisysteemi siinä on, että yläkroppa, alakroppa, lepopäivä, yläkroppa, alakroppa, lepopäivä. Se on ollut kaksijakoinen niin ohjelma, vanha ajan. Vanha, joo, ja se oli, sitten se oli se paikkopäiväkin sitten siellä välillä, ja, mutta hän harjoitteli hirvittävän määrän. Hän harjoitteli siis rinta, selkä, olkapäät, hauliset ojentajat samana päivänä. Niin, kyllä. Ja seuraavana päivänä pelkästään jalat. Kyllä. No mähän kopioin sitä siitä sitten itselleni. Niin. Hänen kanssa kävin harjoittajassa, se oli se Jyvässä Typpälän tie, oli muistaakseni se, missä oma tuossa oli alakerrassa sali. Eikö sillä ollut se reikkuskymi? Joo, hän myöhemmin sitten. Niin myöhemmin, joo. Joo, se oli hyvin myöhemmin kuin tämä. Joo, niin no se on sen verran. Mä oon ollut joo, silloin vielä jossain paipuossa. Pussien pohjalla. Niin. Sitten mä olin vielä juniori-ikäisessä 83 vuonna. Mä sitten ilmoittaudun 80 miesten tässä, niin. Joo. Ja mä sitten harjoittelin tosi säännöllisesti, tunnollisesti. Mä ajattelin, vitsi kun tuo paino eli kun mekkäsin. Mä menin puntarissa siellä SM:ssä Vaasaan, niin paino on 84,5. 4,5 kiloa enemmän painoa kuin mitä mä olin suunnitellut. Niin, kyllä. Ja mä hävisin 7 pisteellä miesten suomestaruuden silloin. Niin. Ja Salosen Jäpisen voitti. Eli sä menit 90 pisteellä. Joo. Joo. Niin joutui menemään tavallaan kuin yli. Joutui ja sitten mä olin niin tosi sitkeä. Mä vielä ihmettelin jossain vaiheessa, kun mä itsekseni reenasin, että mitä helvetin viivoin mulla tuo perseessä, kun tuolla poikkisäkeellä. Niin rupesi olla kankut. Niin. Niin. Ja samaan aikaan vielä sitten niin mä kävin yhdessä penkkikisoissakin, niin mä otin alle 90 merkkipenki 187,5 silloin sitten. Joo, aina niin kuin kisakunnossa. Kisakunnossa, joo. Se on aika hurja ollut silleen, että uskaltaa nostaa. Ei paljon miettinyt varmaan. Ei ollut pienessäkään. Joo. No sitten 84. Vuosi tuli, olin taas valmistautunut kisoihin, mä loukkasin vähän itseäsi ja sitten samaten mä tapasin silloin sen tulevan vaimoni, vähän rakastuin, katsoin siinä ja sitten se niin. Vuosi meni, mä olin 5. sitten, tosin 2. pronssista hävinneelle, oli 5. miesten SM:ssä. Joo. Ja sieltä sitten sain se kilpailu 85 oli väliin, mutta 86 mä sitten olin hetkinen 3. Sitten mä olin EM-karsintoja ja vaikka mitä siinä ja montakoon kisaa mulla on lähemmäs 50. Niin kaikki ne. Joo. Siinä on tullut sitten iso. 2004-2005 mä voitin 40 Mastersin SM:t ja hävisin pisteelle yleisen SM:n alle 95 Salon Kimmolle. Joo. Ja sitten mä ajattelin, että mä laulan nyt, me rupeen. Itse asiassa tuli avioero silloin siinä jo kaikki muut se oli henkisesti ihan älyttömän raskasta ja sitten vaan niin, hirveän perhekeskeinen, niin tuli, se oli tosi raskasta. Ja sitten mä tapasin seuraavana vuonna Tiinan. Joo. Ja sitten me oltiin mun siskon luona Kanadassa ja me oltiin lentokoneessa tulossa ja Tiina sanoi, että puhutaan Helsinkiin. Mutta no en varmaan. että me kuollaan nälkään, jos mä sinne muutan, kun se biiseksi tuli just aloitellut uudestaan siinä sitten. Ja siis vähän suuttu mulle siinä. Ja siinä hampaatte meissä siis, että anna mulle jumalata 2 vuotta aikaa. Sinä tulee tarvittaa muuten kuin reenata sitten. Ne. Hän pitää huolta teipään päässä. Mutta sitten sinä pidät huolen, että voitat sen maanmestaruuden. Mä niin kuin naurasin, joo kyllä. Ne, melko tarkalleen 2 vuotta myöhemmin. Niin mä lopetin työt. Joo. Mulla oli kuntosali ja sitten mä lopetin työt. Ja rupesin treenaamaan ja sitten mä ajattelin, että kun mä oon pikkupoikana aina haaveilin, että jonain päivänä voitan sen. Mä rupesin ihan älyttömästi, että mä muutin kaikki uusiksi. Ja rupesin syömään paljon, niin mä vielä vanhana ukkona, kun ajatellaan, että siinä oli yli 30 treenivuotta takana, niin keräsin 18 kiloa lihasmassaa lisää. Missä ajassa se tuli? 4,5 vuotta.
Siinä on kuitenkin pitkä aika annettu siihen, mutta onhan se nyt kauhean määrä. Onko se kuivaa lihaa lyhyen pöydän, niin on se aika paljon. Kyllä. On jo se. Miten se sitten, mikä vuosi se oli silloin? Se oli vuodesta 2009. Joo. Joo. Miten se sitten kisaan meni, kun sä menit siihen? No sitten mä menin vähän lähivoittamaan. Mä aina ihan, mä tapasin Serge Nubren ensimmäisen kerran elämässä, niin joo. Saksassa. Fibo-messuilla joskus hän kuoli aivokasvain sitten vähän ton jälkeen. Ja tota, hän oli semmoinen kuin Vabba, World Amateur Bodybuilding Association, jonka, niin, jossa on ollut sitten kilpailu kaikki. Siihen aikaisin oli, ne on samassa navan kanssa, oli Arnoldia ja vielä kilpaili sitten Robin Robinson, Sergio Oliva, Frank Cheney. On samoin kuvakin, kun on samassa lineupissa vielä, Kalmas Kalak ja nää. Ja mä haaveilin sitten, että mä menen sinne. Mä sovin sitten sit saksalaista Gerhard Neumann osti sitten Vabban Bruno Piccolilta, joka oli sen upeen kanssa kimpas siinä. Mä kilpailin, mä lähdin voittamaan sitten sinne MM, mutta ei ihan niin käynyt, vaan 14. No mut siellä on, niin eihän sitä tiedä, se on... Mä olin järkyttynyt sit tasosta, mikä se oli, mutta ei jumala. Niin, mutta oliko se silleen, kun sä menit sinne, niin sulla oli semmoinen olo, että jos sä ajattelit, että sä menit voittaa, että se kunto oli semmoinen, että sulla on niinku, että tää on tosi hyvä. Niin. Kyllä. Tavallaan silloinhan se, sä oot tehnyt parhaasti, niin mä, ei mä painoin, siinä mä painoin siinä vain joku 4 kiloa enemmän kuin koskaan aikaisemmin. Mm. Ja sit mä siitä niin kun ajattelin, että vitsi, seuraavana mä olin 6. Mm. Ja sitten 5. Sitten mä olin toinen ja voitin. Joo. Sitten mä painoin korkeimmilla, niin mä painoin silloin, kun voitin MM, niin 103. Mm. Mutta oli ihan korkein se paino, mä olin ihan vetin, se meni ihan vitulleen, kun mä valvoin edes yhden vielä sinne, niin mä painoin 108 kiloa, mutta kuitenkin... Ei totti, ei niin kuin nesteet tullut vaan läpi. Joo, oli, mutta oli se lihasmassa, että off-seasonikin se paino oli kuitenkin, mä olin siistis kunnossa, se 122. Niin. Mutta paskatuneet vaikuttaa ihan sairaasti. Vai joo, ja sitten se on stressi hirvittävästi. Sehän näyttää ihan hirveältä se kunto, jos sä oot hyvässä kunnossa ja seuraavana aamuna heräät, niin se, siinä on tosi iso ero. Siis ihan uni on paras diureetti. Kyllä, juuri. Moni ei tajua se, että sä nukahat hyvin, jos sä heräilet koko ajan, niin se on ihan... Joo, ja muutenkin, varsinkin että nukuu. Niin, se on. Joo. Se on varmaan olennainen osa siinä kisaa, että sä voit olla tehnyt niin kuin työ hyvin, mutta onko se sitten... Viekö se stressiunet vai miten sitten, että miten siinä kannattaa, pitääkö se vaan koittaa ottaa niin kuin mahdollisimman lungisti? Pitäisi vaan ottaa lungisti, että se elimistö saisi niin kuin levätä, että jos sullahan on normaalisti, sullahan on ihan tuommoinen laskimoportit siellä, ne sittenhän pitäisi kiertää siinä niin. Ollessa ja levossahan se niin kuin, kun sä lepäät, eteessä sä paisit olla niin kuin horroksessa, niin se jo auttaisi siihen. Niin. Mutta sitten kun jos sä vielä touhuat koko yön kaikenlaista. Niin, käy kierroksilla. Niin, ja mäkin olin touhuisista kisajärjestelyä ja kaikkea muuta sinne, meni ihan perseelle kaikki. Niin. Siinä, ja sitten sitten 15, niin mä ajattelin, että se oli siinä. Mutta sitten mä sain kutsun semmoisen kisan, missä oli hyvät palkintorahat. Okei. Ja ne järjestetään Dubaissa. Ja mä ajattelin, että mä lähden vielä sen kokeilemaan. Mä voitin Mastersit silloin ja sitten mä olin yleisessä 3. Joo. Ja muun muassa tämä juttu, joka aiemmin on tuolla kilpailija tuolla Olympiassa, pääsi Olympiakin kilpailemaan, voit sijoittua tuolla GP-kisossa sillä, että pääsi. Niin. Siinä on Andres Munzi. Joo, kyllä mä joo, niin me oltiin Munzin kanssa sitten kilpailtiin sinne, että kumpi meistä on niin kuin vähän kumpi. Oliko se saksalainen vai kuin italialainen? Joo, se on italialainen. Niin se oli Munzi, se Munzerihan oli, eikö ollut? Munzerihan oli se, joka kuoli sitten jo. Joo. No, kyllä mä sen Munzinkin muistin. Joo, kyllä se, näkyy, se on tuoltu. Se oli kovan näköinen. Tehdään silleen, että samalla kun sä höpöytellään, niin sä laitat mulle niitä kuvia, niin mä heitän pyöriä tähän meidän välille johonkin asetellaan. Me laitetaan tuohon näkymään niitä. Sulla sä heitit mulle kaiken näköistä ja käydään vähän sitä niin kuin, nykyhetkeäkin sitten läpi. Joo, ja sitten sä puhuit se kisahommasta, se MM-kisa. No se on mulla se... Se oli 2016 sitten, niin. sitten ei mulla enää motivaatiosta riittänyt niin. Sinne. Niin. Sitten alkoi olla niin paljon vaivoja, että mulla on läkeen olkapäät on avattu ja suprasuutus katsellut poikki kahdesti. Ja... Sä et pystynyt reenaamaan kunnolla enää sitä niin, vaikutusta? Niin, se oli semmoista, että esimerkiksi mun kaikki punnerusliikkeet oli niin hyvin huono. Mä pysyn tietyllä, esimerkiksi hoistin koneen ja pystyn hyvin opekkipulussa tekemään.
liikkeet, missä mä tykkäsin, kun slicesit ja tommos kaikki, niin mä pystyn ollenkaan tekemään. Ja ei se vaan se fysiikka ole semmoinen kuin haluaa, jos ei pysty reenaamaan silleen, kun ajattelee, että se... Kyllä. Kuitenkin siinä on iso osa totta kai sitä, että tietyt liikkeet toimii ja tietty reenityyli, mutta kyllä siinä mun mielestä myös on paljon, että sä uskot itse, että tällä on joo. Sitten mun selän kanssa tuli ongelma, mulla on aina ollut sellaisen ongelmia, niin mulla ei yhtään välilyä lankerangassa enää jäljellä. No paskana kaikki. Miten se tällä hetkellä vaikuttaa? Vaikea vaikea liikkua. Aamulla sä oot niinku semmoinen, jos sua ei koske aamulla, sä tiedät, että sä oot kuollut. Niin, se on tosi monella on, ketkä on niinku pitkä urheilu tai varsinkin kamppailulajeista tai niinku kuntos oli ihan vaikka voimapuolella kilpailu, tosi monella on. Ne on hirveän kipeitä hermokivut, kun tulee. On, ne on tosi kipeitä. Onko sulla miten ne lamaannuttaa silleen, niin kuin, pysyykö ne niin kuin kurissa tavallaan? No niin, kun mähän oli, meni sillä lailla, että mulla lähti toinen jalka jo alta pois ja sitten mä kävin ne. Hoitin Karjalan Tuomolle, joka on vanha tuttu hyvä ystävä ja erittäin pätevä kaveri. Ja niin sanoin, että sä oot niin moni, mä laitoin hänen sen magneettikuvien CV:n sinne. Hän sanoi, että hän ei sua pysty leikkaamaan. Suomessa on yksi, joka pystyy, ja se on Östermanin Heikki. Joo. Että mene sinne. Ja mä sitten menin Heikin luokse ja Heikki sanoi, että tää leikataan. Ja sovittiin leikkauspäivä, mutta mä olin niin sairas, mä en päässyt 10 metriä kävelemään. Okei. Okay. Mä antoin mulle tramaleja. Ja sitten mä soitin Heikille, että mä en halua syödä, että mä oon ihan sekaisin näitä. Ihan hirveä olo, mullakin oli. Joo, mä lopetan näin. Se sanoi mulle mun puolin, että et sä voi noita noin lopettaa. Mä luulin, että se on luonnekysymys, mutta vai en pysty. Ja poikki, 600 mg päivässä. Mä lopetin siihen. Nyt mä tiedän ja osaan kuvitella, minkälaista nitkut on narkkareilla. Mä oksensin, paskansin, tein kaikkea mahdollista, mitä voi tehdä. Kyllä. Sitten leikkauspäivänä mä menen tuohon Ortoniin. Ja on leikkauspöydällä esilääkit annettu, että mä oon just vaipaus uneen, niin mä kuulin, että nyt ei ole kaikki kunnossa. Se oli viimeinen, mitä mä kuulin. Niin pimeä niitä. Ne nukutti. Niin. Mä heräsin, olin heräämässä ne Östermanin Heikkiseen, se on vieressä, että ei leikattu. Miten niin? No se on sydämeen tullut flutteri, eli eteislepatus. Se ei lyönyt, onko flimmeri ja flutteri. Ja, okay. Teit sä mitään muuta sen viimeisen katsottu, kun lopetit ne tramanit poikkimassa? En mitään muuta. No, sä oot 1/10 sulle, että tämä aiheuttaa tämmöisen. Kyllä. Ja jätettiin leikkaamatta silloin. Ja sen jälkeen sitten mulle jäi raha sen sisään. Mm. Niin Tiinalle tuli selkäylikalle tukkeema kahteen väliin. Ja mä käytetään ne siihen. Niin, se on piti heti leikata se tosi nopeasti tehty. No, se on hyvä kuitenkin. Se on. Ja se leikattiin, mutta on leikkaamatta edelleen nyt se. Ja mä koitan selvitä sitten, jos sä reenaat hirveän lujaa, tai jos sä teet vaikka prässiin, että sä liian syvälle lasket, että lannerranka yhtään taipuu, niin se ottaa osumaan siitä heti. Kuorma ei voita, pysty pohkeita, ei puhettakaan pysty tekemään, tai mitään, missä olet kuorma olkapäille. Jopa pysty punnaruksesta, mä oon nyt viime aikoina jättänyt niin, pois. Painaa rankaa. Niin, kuin painaa rankaa. Ne on vittumaisia, kun tulee, ja no, monellahan jää se on vaan just nuo... Kun ihmiset Suomessahan tehdään herkästi, varsinkin välilevyviössä, tuosta panakorditramaali, mitä ne antaa seuraavaksi jotain vahvempaa siitä tavallaan, että se on tosi pahasta, kun sitä niin kuin siirretään silleen ja sitten siitä monihan saa siitä se ongelma. Ja se, mä muistan itselläkin kuin niskapaskana, kun mä söin 400 mg tramaalia, niin sitten, että... Lopetko se loikin? Joo, kun yrittäjänä mä ajattelin, että ei vittu, että joku 5 viikkoa söin putkeen niitä. Niin sitten mä ajattelin, no, mä jätän pois, niin 3 päivää ihan hyvä, kun pystyssä pysyy. Mä vaan makailin sohvalla ja tein koneella töitä, ja sitten koiraa lähti käyttämään ulkona, niin hyvä, ettei vaimo taluuta. Silleen siis, että en mä niinku, mä tein silleen, että mä tein töitä koneella, kun napuutan, sitten mä otin se, että sattuu nukaihin. Sitten heräsin tunnin päästä ja uudestaan töitä, ja sitten tavallaan sulla on se velvollisuus yrittäjänä tehdä kuitenkin, että sä menee ihan semmoiseksi muumioksi. Niin joo. Ei se ole kenellekään mitään. Ei se niinku se... Mutta se on vaan, kyllä se ymmärtää, jos sinä on sitä kipua käynyt läpi, varsinkin jos on noin paljon sullakin se ollut että useassa nikaamassa, niin sen ihan ymmärtää täysin, että ihmiset syö. Mä olisin ollut ulos niin kotoa mihinkään. Hermokivut on varmaan pahimpia. Joo, mitään, varmasti niin, on. Mun mielestä ne on, niin kuin, kun se säteilee, just, että lähtee tuntoja, pettää sitten, raajat. Niin ja riippuu niille, kun se on läpsy sen jalka. Niin, se on niin, että se, kellä ei ollut, niin ei tiedä. Että se on niin hirveä ja jollakin on kipulaastareita ja ei mene ohi silti. Muutamallakin tutulla on, että ei ne niin kuin mene ohi, ja silti ne reenailee. Ja... Joo.
Ja jos se ei reenaa, niin kuinka sitten se on vasta kippeä. Niin, kyllä. Ja kyykkyjäkin tekee jotkut vaikka hyvää, kun jalat kantaa. Sitten se kyykätessä on hyvä, kun on lämmöt ja sitten illalla ei pysty liikkuun. Joo, joo. Sen tiedät aina, että rinta olkapäivän jälkeen niin yötä et nuku, kun olkapäät on niin kipeät. Ja jalkapäivän jälkeen se on selkä niin kipeä. No joo, se on. Selkäpäivän jälkeen ei ole selkä kipeä. Se on jännä silleen, että se pitäisi jotainkin... Mutta paras alaselällä on se reversehyperi, jota on tehnyt sitä jalkoja nostaa. Siis mä oon niin monta kertaa, vasta pari viikkoa tuossa, kun vähän suoran jaloveossa yliojensin, niin tuntui, että sit mä mietin, että nyt ei viikkoon kävellä. Joo, niin joo. Mä makasin saarekkeella kotona keittiössä ja piin kiinni ja nostin jalka kerrallaan aikaa vuorotelle. Sitten tein sitä, että nitkuttelin ja sitten koko liikeradalla joka päivä monta kertaa, niin alle viikko niin mä kyykkäsin uudestaan ja sitten paremmin. Tavallaan, mutta siis se tuntui, mä kolme päivää menin silleen, kun lonkankoomista tätäkin rehti, ihan kuin... Niin lattioeissa on ihan niin. Kun sanotaan yleensä riskimiehen merkki, kun latta persee iso maa, niin. Niin se on persut eessä, kun vetää siitä. Hyvä, kun pääsee ylös. Kyllä, kyllä. Se on jännä. Mutta, minkä, kun sä sanoit, että sun voimapainotteinen reenityyli on ollut, minkä tyylinen se sun syömistyyli on ollut? Mua kiinnostaa se ainakin. Nyt, kun tämän jälmässä olet silloin, silloin aikaan, kun sä vaikka kireeksi, mietitään sitä offia kautta ja sitten sitä niin kuin, nyt vaikka ekana sitä kiristelyjaksoa, miten sä oot päässyt parhaaseen kuntoon, niin missä kisassa sulla sun mielestä on ollut yksi semmoinen revityyn kunto? Ja... Mä olin silloin tietysti nuori, silloin 96. Mä muistan vielä hyvän tarinan tuosta 96, kun me oltiin Pohjoismaiden mestaruuskilpailussa. Se oli Puuki ja sitten oli Kuutajan Samuli ja minä, Suomen joukkue, sekä Hovin Tarja. Joo. Ja meillä oli aika hyvä menestys siellä, että mä olin tasapisteissä Kullon kanssa. Joo. Ja Hovin Tarja voitti. Ja sitten tuo, olikohan Samuli, mä muistan, olis Puukista kolmas vai viides, mä en muista. Joo. Ja Koutajon Samuli oli, hävisi sitten Puukille siellä. Joo. Mutta joka tapauksessa me oltiin sitten saunassa edessä iltana Samulin kanssa. Hikoilemassa vielä. Niin, ja sitten se istuttiin saunan lauteella ja Samuli vaan uhikkeen ihan norona. Mä istuisin vieressä, virkas vaan mulle tuli tippa kaikkea. Katso mua uudestaan. Mikä sulla on? Onks kaikki hyvin? Ei tässä enää oikein. On. Sitten se meni sinne peilin eteen siellä pukuhuoneessa ja pullisteli siellä. Ja mä kävin siihen viereen, tuli vieressä, että lopetti. Vittu, musta tuntuu, että mä en ollut tietillä päivää. Mut se on sitten, kun no, se olohan varmaan aika raju. Se oli kyllä. Mähän ajattelin silloin siellä lavalla sitten, että mä kuolen. No, ihan varmaan. Hirvittävä pääsärky. Ja sitten... Mä mietin, kun silloin tehtiin vielä niin, että me seistiin lainapin eestä, ihan niin kuin ammattaa sivusta takaa. Niin. Ja meitä oli tosi, olisahan meitä kuin 10-12 lukkoa siinä. Mä mietin, mitä helvettiä tuon mun eessä oli jätkä oikein heiluun. Niin. Mutta sivuttaan tällä seisokkiin. Mitä se oikein heiluu tuossa noin? Eihän se ollutkaan se jätkä, kun se oli siinä. Minä. Minä menin katsomaan. Rupesi kirjoittaa vähän. Ja sitten kysyi, mun numero oli 134, mä muistan sen hyvin elävästi. Ne. Kysyi sieltä sitten, että kilpailen numero 134 siis hän olisi. Että pystyt sä kilpailemaan? Mä seison siinä vaan. Totta kai. No, en mä tiedä, mitä se tarkoittaa. Mä en ymmärrä, että se on minä. Niin, sä katsoit toista. Mä olen ihan pihalla. Äijä tässä, niin. Mä olen ihan pihalla. Niin. Ja hirveä pääsärky. Mä ajattelin, että mä kuolen, mutta vittu, mä oon niin paljon tehnyt töitä, että sen kun kuolen vaan. Se on jännä se mentaliteetti, miten raju sit kuitenkin oikeasti, jos käy jotain, niin sitä, niin kuin, että onko se arvostunut. Sitä sillä mentaliteetillä. Nyt ajattelee, niin joo. Niin tavallaan sitä on niin kuin varsinkin nuorena ihmistä varmaan ajattelee sen, että sitä on kysytty monesti, että sä urheilijoitakin, joo, että jos et 5 vuotta. Voit olympiakulta elät 5 vuotta, niin 90% sanoo, että joo. Niin, mietin, miten tavallaan sairas, mutta se... Tavallaan se myös laji kuin laji, vaikka kyseessä olisi kehorakennus tai muu, niin se, että sä meet sillä mentaliteetillä. Tietysti kehorakennus, kun kuivatellaan kehoa ja viimeistellään, niin se voi olla todella oikeasti riskialta. Just kun kuivataan, niin elektrolyyttitasapaino pumpulee. Ja sitten katsoin sit siihen vielä kaliumia vähän, se otettiin. Nythän mä sitten myöhemmin en tehnyt sitä enää, mutta... Niin. Mä muistan, kun otettiin olentaa poseerauskin, niin se lava ei riittänyt, kun loikin katsoi sitä sivusuunnasta. Niin, siellä sukelteli. Miten se niin kuin sitten, muuttuiko se tavallaan, kun se, tai kun sä mietit vaikka sitä kireeseen pääsyä, niin mikä sulla tavallaan sun mielestä on se, millä tyylillä sä oot sä niin kuin enemmän hiilareita lähtenyt, vai oot sä vaan mennyt tosi matalilla kaloreilla, vai miten mä sä teet? Mä ensin olin matalilla kaloreilla joksi aikana. Niin tosi. Et mä söin semmoista, ehkä kuitenkin mun lietti oli eniten enemmän semmoinen
korkeimmilla hiilihydraatilla varmasti kuin monella muulla. Joo, kyllä. Ja tota, sitten myöhemmin, kun sitten 2015 mä olin varmaan ehkä niin kuin kivisin, mitä sitten ollut. Niin. Niin tota, silloin mun kalorit oli aika korkeilla, että ne kertaakaan mennyt 3300 alle, mutta täytyy muistaa, että myöskin paino mulla oli paljon enemmän. Niin, kyllä. Ja hiilihydraatit oli alemmilla kuin 200 grammaa. Niin. Jotkut vetää tosi matalilla, mutta kyllähän se, niin kuin, kyllähän se vaikuttaa. Mä en tiedä, kyllähän niin, nestettähän se pitää, mutta kyllähän se suoritusteho lähtee, kun nesteet lähtee. Siinä on monta muutakin seikkaa. Että kuitenkin entisellä ravintohan meidän lihaksilla, niin urheilijalla on kuitenkin hiilihydraatti. Kyllä. Puhutaan mitä puhutaan, niin se on näinhän se mä menee. Kyllä. Ja tota, jopa jos sä haluat kasvaa isoksi, niin ensimmäinen sääntö on, että syö hiilareita. Joo. Kyllä. Ja tota, mutta se oli se kuitenkin radikaalisen hiilihydraatin tiputus, mitä sieltä oli. Ja, no, mutta kalorimäärä kuitenkin se 3300, niin kuin se 600, niin sä tiputat sinne. Näläkähän siinä on. Hyvin, no on, se on puolet siitä, mitä on tottunut siihen. Mutta kyllä silti moni isotkin ukot 5-6 tonnia syöstä, kun ne väättää, niin kyllä ne joutuu sinne 2-3 tonniin vetää silti, että oikeasti saa niin kuin lavaa kunnon. Se on eri asia olla perussiisti, kun siitä on pitkä matka vielä lavaa. Siitä on, sä näytät vielä salilla tosi kireelle ja menet lavalle, sä oot ihan pehmyt. Niin, miten sun mielestä niin kuin kilpailu, jos sä miettis niin kuin, vaikka, ekana miettis vaikka kireyden osalta nykykilpailijat siihen aikaan, niin miten sä näkisit, että rinnakkais ne kilpailis keskenään, niin mikä siinä on isoin muuttuja niin kuin sen sun mielestä? Onko siinä muuttuja? Tietysti ainahan niitä yleensä kirkkain kärki on yksi. Yksi mun mielestä aika usein on selkeä, että tämä on paras. Kyllä. Melkein aina näet, että tuo. Kyllä. Vaikka et hirveästi lajista tietäisi, kun katsot, niin kyllä sä tossa. Mun, jos niin ajattelen taaksepäin niin tota, niin kansainvälisiä kisoja, no SM, jos mä ajattelen taaksepäin, niin kyllähän nyt silloin, no sanotaan silloin, siihen aikaan oli se, no Honkalan Timppa oli semmoinen, joka oli ainakaan helvetin kireä. Joo, ja kyllä. Ja Mannyks semmoinen, joka oli kireä yleensä. Ja tota, nyt jos tämän päivän kilpailun verrataan, niin kyllä mä väitän, että taso oli silloin, ei se ainakaan huonompi ollut. Niin kireyden osalta niin. On ainakin just. Joo, nimenomaan kireyden. Mallikkaita fysiikoitahan on. Nythän on, niin kuin, mun mielestä nyt on paljon tyylikkäämpiä jätkiä. Kuin siinä on muutamia, Pöyhien, Paulia. Joo, ja sitten, se oli, ja sitten siellä oli siihen aikaan oli se, vähän semmoisia myöskin, no puhutaan nyt kenestä vähän Kantola Jussista, tai puhutaan näistä Jussin, ei ollut aina kaikkein kirja, mutta se oli vähän niin kuin tuohon nurkkaan, me nyt tykkää helvetin monen kasaan betonia. Niin, lihaa paljon vai miten? Helvetisti lihaa. Estetiikka oli hyvinkin kaukana siitä hienosta. Mutta monestihan se on sitten, että se joku menee vahvuudellaan. Kyllähän tietysti kehorakennus on laji siitä, että pystyy, jos on kireä ja on kivinen ja paksu, niin sillä voi paikata varmaan rakennetta. Kyllä, ja sehän, siis, jos ajatellaan näin, että tämmöinen samalla sanotaan, että my body is a work of art. Niin, kyllä. Niin, että Da Vinci teki se vähän helpommin, että jos se tarvii olkapäihin vähän lisää tavaraa, korjatakseen sitä kapeita hartioitaan, niin se laittoi sinne vähän savea patsaan sen. Mutta sun tekee tätä tuhansia vipunosta ja punnerruksia, että sä saat korjattua sitä ongelmaa, mikä sulla on. Niin, että onko se kuitenkin kilpailijana, että sä oot niin hyvä kuin sun heikko, sun periaatteessa sä mietit, niin kun sä olet parantaa fysiikkaa, niin ootko sä parempi kisaajana vaikka ollut, jos sä oot ollut 90-kiloinen kisakunnossa tai isompi versio samanlaisena 100-kiloisena, että sä oot periaatteessa samaa. Mutta sitten jos sä miettisit, että sä heikkoudet parantaisi, mikä se onkaan sitten? Niin, mä itse ajattelin näin, että mä olin niin kuin tosiaankin 18 kiloa. No sanotaan kilpailupainossa mulla oli semmoinen 12 kiloa eroa silloin, kun mä voitin MM siihen, mitä mä olin silloin aikaisemmin. Alusta, niin. Silloin, kun mä olin... Alle 80 joku mitä? 90. Niin, 84,5 kun sä sanoit, että tuli paino. Joo, ja se on sanotaan, mä painoin silloin niin kuin tyylikkäimmillä, niin varmaan mä olin PMissä. Mä painoin 90 silloin, kun mä olin täällä pistin 96. Niin omasta mielestä semmoinen niin tyylikkäin. Niin, mä olin tyylikäs. Mulla oli sitten pieni työ. Sitten se lähtee lihaa tulee siihen. Mutta sitten kun mä sain sitä lihaa, niin myöskin ikää tuli lisää. Et valitettavasti niin kuin tässä ajassa se on sanottava näin, että sä huomaat sen keski-iän lähestyvän. Kyllä se torso paksuuntuu ja sitten helkästi rupeaa jalaa. Niin, sun on kapea mieli ja avara vyötärö, vaihtaa paikkaa. Niin, onko se toistenpäin nuori? Niin, nyt se niin. Avara mieli ja kapea vyötärö. Joo. Niin, tuo on hyvä vertaus. Että mä huomasin sen, että niinku, sitä niinku keskivartalo paksu, niin vaikka sitä lihaa tuli joka paikka, niin kädetkin varmaankaan paksu oli joku 8 senttiä. Niin ja onhan se sitten, jos sä mietit, että
äkkiähän torso kerää, jos se paksuuntuu, niin massaa 10 kiloakin isolla ukolla, mutta sitten se saattaa, että se vetää fysiikan huonompaan suuntaan. No sitä just me tarvitaan. Onko se sitten se massan kustannuksella niin kuin kehorakentaja yleensä se, että kun kyse on rakentamista, lihaksen rakentamista, niin onko se siinä sitten mennyt varsinkin pro-puolella mun mielestä ehkä niin kuin silleen tälleen, nyt en ole kilpailu, mutta niin kuin fanina, mitä tykkään seurailla välillä, niin mun mielestä se hohto on mennyt siinä osittain, että onhan siellä tämmöisiä maailmanluokan jotkut Bumsteadit ja nuo, mitkä... No sitä voisi tarvita. Ajattelin, hän oli, voitti siis Classic Bodybuildingin. Hmm. Mun mielestä hän voisi voittaa jopa normaali olympian. Se, siis sehän on semmoinen, että varmasti niin kuin ketkä ei salillakaan hirveästi käynyt katsoa tuon upea fysiikka. Kyllä. Mun mielestä. Ja tota, sehän on oikeasti raamika se iso jätkä, vaikka se moni ei, mutta se on oikeasti iso. Niin kyllä, kaveri, niin se, on hieno. Ja tyylikäs ja semmoinen tavallaan, että siinä on hyvin mun mielestä just se, että se vähän kuppi olkapäässä paranee ja vähän reiden kaari leveenä ja vyötärö imasee sisään. Ja, se on hieno. Että se on raju, että kyllähän se pro-puolella menee niin kuin openissa varsinkin niin tosi monesti. Nythän ne on onneksi vähän pienet ne vatsat, mitä on. Eikö siitä joskus tullut, että siitä vähän rokotetaankin sitä, mutta ei se tuntuu, että ei sitä nykyään tehdä kyllä. Mutta ei siellä kyllä ehkä iso vyötärö olisi nykyään kuitenkaan voito. Että onhan se tietysti se, sit, kun on iso massa, niin sä ajattelet, että koitetaan se tankkaus tehdä niin rajusti, niin jos sä oot syönyt vähän, niin vetäisit sitä. Yksi syy, että tänä päivänä niin käytetään paljon insuliinia. Niin, että se tavallaan sitten. Mutta miten se sitten, kun sä mietit, että sitä tavallaan kisaa viimeistelyssäkin, jos sä oot ollut vaikka nyt, tosi moni ihan isokin jätkä vetää tosi matalalla hiilareilla, että ne vetää sitä painoa. Ja miten se niin kun vatsalaukku kestää sitä syömistä, vaikka sä kuinka lataisit siihen niin kun ulkoisella insuliinilla, niin eihän se niin kun veä sitä. No ei tietenkään, sehän on ihan selvä. Siinähän käy se, että sittenhän se pamahtaa ja se ottaa nesteen ihan. Mä luulen, että se kertoo sitten kaikista sisuskalujen kasvamisesta ja kaikesta tämmöisestä. Niin. Ja sitten kun ajatellaan kilpailijat, että huippukehorakennus keski-ikä on noussut ihan älyttömästi. Niin vaan tuleeko siinä sitten se torson paksuus? Mä uskon, että se on jotenkin osatekijässä, että niin. Sä ole enää tässä 60-vuotiaana samanlainen keskivartalo, kun sulla oli 25-vuotiaana. Se on kyllä totta. Onhan, niin kun, kyllä siellä niitä nousevia, mutta onhan nämä niin jotkut kutlerit ja nehän on ollut alle 20-vuotiaana, kun ne on niin kun, siis ollut kovissa massassa. Kyllä, kyllä. Ja nehän on eläköityneet jo 40-vuotiaana. Joo, niin on. No. Mä olin varmistanut 2014 kisoihin. Ja mä oon nyt, mä yleensä dietti ei niin kuin mua vaikuta tippaakaan, mutta mä oon väsynyt. Mm. Ja silloin Tiinan mielessä, vaimon mielessä, niin mä olin kiukkunut, niin sanoin, että lähden muualle reenaan, hän ostaa sen lipun, ja lähdet, mä ostaa Tupahin, että me sinne reenaan. Sä reenailit siellä? Niin se osti mun lipun Tupahin ja hyvä hotelli ja sitten matkarahaa mukaan, ja kun mä sanoin, että voitaisiin siellä se MM. Missä sä reenailit siellä? No mä menin, mikähän se sali oli? Oliko se Pinoussi vielä silloin? Se iso sali. Ei. Se missä nykyään on se somen sali, semmoinen punaiset laitteet kaikki. Ei se, ei ollut. Sehän on ihan älytön paikka. Joo, ei ollut se, koska, mutta samalla salilla reenasi silloin Dexter James ja Roden. Ne oli myöskin siellä silloin. Niin, Dexter Jacksoni. Siis. Niin, Jackson. Niin, ja John Roden. Niin. Eikö se John Rodeniksi sehän kuoli kanssa? On kuollut, joo. Hän voitti olympian. Voitti kerran, ja sitten sillä tuli joku juttu, että se jätti välistä sen joku. Siitä tuli syyttele jostain. Eikö se oli jostain niin joku, no en minä tehdä. Taas kun näitä ei tiedä, kun nämä niitä juttuja. Mutta eihän se mitään tuomio saanut, siinähän tuli joku, että se pätkästiin, niin kuin se tavallaan otettiin pois kisaa lupaa ja sitten se joo, vähän niin kuin kustui. Sitten se palautettiin takaisin. Niin ja sitten se yhtäkkiä jotenkin. Sitten potkasi tyhjää. Voihan se niin, mikä on sitten syynä. Se on tyhmä spekuloi, kun se, että onko siinä ollut tekijä joku vaikuttaa. Eikö se mun mielestä se oli jotenkin. Oliko se keittiön pöytään jotenkin sitten jotenkin nukahtanut, että pumpussa joku ollut tai mä luulen, että siellä on, tai mistä no, minä niin, tiedän. No, niin, ja, niin, se on ihan helppoa spekulomaan. Mutta aika kova stressikuormituskin voi olla varmaan miettiä, kyllä, kyllä. Sä oot ollut maailman paras ja sitten, että etkin saa. Joo, ja sitten yhtäkkiä sua on kehuttu ja sekin on ollut sympaattisen oloinen jatka. Mun mielestä hyvä oloinen jatka. Siihen tutustuisin, mutta siinä mä, niin kuin mä ihmetin sitä Dexteria just, että se oli, kato silloin jo, se oli vähän mua nuorempi. Hmm. Olisikohan nyt joku sitten joku 5 vuotta mua nuorempi ehkä? Se on varmaan reilu 50 nyt jotain mitään. Niin joskus 55. Jotain tämmöistä joo. Niin 6-7 vuotta nuorempi. Hänellä oli tolkuttoman pieni vyötärö silloinkin. Joo. Ja hän oli kuitenkin 46 olisiko silloin. Oh, ja siis se on, me nähtiin. Hän on tosi lyhyt. Se on suht lyhyt, mutta sitten tuolla Dubai-messullakin näistä, niin se on tietysti painoottanut pois se semmoinen slimmimpi viime vuonna, niin siis se on ihan kuin 30-vuotias jätkä. Joo.
että ukko joku tyyliin 60 kohta melkein, niin siis et ikinä uskos, että joo. Se sanoo, että joo, että mä oon 5-5. Joo. Ja siis tosi, mut geneetiikka ihan niin kuin varmaan. Joo, siinä voi sanoa, näitä on näitä harvoin. Mut sitten taas, kun katot, no nyt on hyvä esimerkki, kun Arnoldia katot. Mm. Niin, sehän on paksu keskeltä kuin helvetti. On, ja oli ennen ohut. Niin, oli ohut. Ja sitten, tässä on muuten hyvä tarina, mun kirjoitin sitä. Mä oon tavannut hänet muutaman kerran. Mm. Ja sitten tota, oli, hän oli ravintola siinä Main Streetillä Losissa, se muu satsi on Main. Joo. Ja tota, mä sitten menin sinne syömään, kun mä olin jo muutaman kerran valmistautumassa siellä kilpailuun. Ihan niin kuin se olisi 20 kilon paino kevyempi siellä kuin täällä ja paskapatin. No, joka tapauksessa, niin sitten siinä no, hovimestari tuli sanoa, että mä olin aika hyvässä kunnossa. Mm. Että joo, tervetuloa ohjas pöytä, että Arnold tulee tänne ihan kohta. Hän tulee varmaan moikkaamaan teitä. Niin varmaan sanoit sinulle ex-vaimolle, että varmaan tuleekin. Varmaan tuleekin horkenta. Joo. Vaikka. Ja tota, jumala, että se tuli suoraan, kävi suoraan sinne pöytään. Niin. Ja esittelisin itsensä ja okei, moi. Että ei tarvii esitellä, että niin, mä en niin. Nähnyt sinua. Ja tota, sitten sanoit, että sä oot kovassa kunnossa. Että tota, sitten joo, mä olen valmistunut kilpailuun. Tuutko sinä tänne nyt muutetaksi tänne vai niin. Käy? Mutta eikö ihan valmistautumaan kilpailuun? Ja hän on sitten siinä, mä katsoin sitä siinä ihan, se on tosi kapeat hartiat. Sillä on tosi kapeat hartiat. Niin. Hyvät haukit oli semmoista vähän niin kuin ojentajia. Siis oliko se silloin niin kuin vielä ihan riskissä kunnossa? No, vähän sinulle siinä leffamoodissa, että vähän pienempi. Joo, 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 se on semmoista jotain, mitä sitten se pyysi silloin. Mikä vuosi se oli? Tämä oli 90 ja... Se oli just siinä kovimmassa leffa jotain nosteessa ehkä just 93, joo. Joo. Ja sitten se oli shortsit jalassa. Niin. Ja mä katson, onko se rankat pohkeen, kun se reisi tuli sieltä shortsista, niin se oli sama paksu kuin sen käsi. Sitten mä katson sitä, että miten jumala, kysyin, että mitä se painat, niin se on 212 paunaa. 96 kiloa, 5 kiloa. Mutta niin. Voitaisiko ottaa kuva meistä, se katsoi mua tällainen, otetaanko huomenna. Ei tullut samaa kuvaa. No niin, siinä varmaan tulee se myös totta kai, kun sä oot ottanut massoja alas. Niin vähän... Mutta kun ihmiset ajattelee se silleen, että kun sä oot aktiiviuralla ollut iso vaikka kehorakentajana, niin sitten jos ne ottaa vaikka kuvaa Arskan kanssa jälkikäteen, että ei tää ole niin iso enää. Mutta eihän se alkaa niin kuin nytkin. Täytyy muistaa se, että sitten kilpailukunto on valmistautu, saattaa se kolmessa vuotta tapahtua hirvittävä muutos. Niin, ja sitten se, ei se, ole, niin kuin, se on ihan eri asia. Kyllähän joka urheilija näyttää kuitenkin kisoissa aika erilaiset. Kyllä, kyllä. Ei kamppailu-urheilijatkin kun näet, niin eihän ne ole samannäköisiä. Ei. Eihän se ole tervetiloa, että sä oot ihan niin kuin veättänyt, ihan, kun mietit jotain painijoita, kun ne on semmosia niin kuin ihan pelkkää luuta ja nahkaa ja lihasta jännettä. Niin... Joo. Tuossa muutenkin tuossa on sitten Mike Christian, mun sanonko nimi mitään sulle. Joo, se JPkin puhuu siitä, että se on mukava joukkoa. Joku hyvä, se on hyvä ystävä. Joo. Ja mähän toin hänen tuotteitaan maahan 10 vuotta. Joo, joo. Ja tota... Onko se ihan niin kuin hyvässä voinnissa? Onko se hengissä? On, joo, se on 6-5 ja se on tosi kovassa. Ne, sehän oli semmoinen kunnon showmies. Sehän, eikö se, sanoiko se JPG, että sillä oli oma paikka siinä eessä salilla, että se mihin sen lähti. Joo, joo, ja se muutenkin se oli sellainen persona, ja se on ollut kotonakin kylässä. Hyviä äijää varmaan. On, ja sitten, tota, mutta mä olin sitten Kaliforniassa, siellä siinä beachillä, siinä Santa Monicassa, niin siellä on semmoinen asfaltoitu semmoinen, missä voi pyöräillä siellä rannassa. Niin, niin se mitä näkyy. Niin, niin jota, mä sitten olin siinä seisoskeli, mä olin vähän matkaa kävellä siinä seisoskeli, kohta kuului huuto, Tapi! Niin. Mikään. Niin Maikki tuli sitten, se polkupyörällä tuli siihen. Niin. Se oli käppyrätanko pyörällä. Ja... Niin. Mä sanoin, että voi vitsiläinen, mihin se lihakset on lähtenyt? Se oli varmaan paljon, tosi paljon pienempi kuin minä. Niin, kyllä. Sitten mä kysyin huviksi, että olettiin toukokuuta, kun se olisi ollut. Ei kun huhtikuuta, koska mä olin menossa huhtikuuta. Mä kysyin, että miten se on olympia, kun olympia oli sitten lokakuussa. Mm. Hän ei ole ihan varma siitä. Mä ajattelin, että se on sekaisissa akeliteet. Mm. Tähän tosta, miten se tosta mihinkään olympiaan lähdet, vitsi, jätkä painaa alle 100. Niin. Ja se oli tosi pieni ja pehmyt. Ja muuten kuin karvaset kädet. Ja musta, joo, okei, joo. Eikö se ollut olympias neljäs? Niin se 113 kiloa painoa olympiassa. Se on se vasten noilla niin sairas joillekin, kun, mutta siinä on myös varmasti se syy, minkä takia ne on suhteellisen terveitä. Tietysti eikö Arskallakin on nykyään ihan silleen jotain pumppua operoitu? Joo, se oli kun synnynnäinen. Niin oli, eikö se äiti, mä katsoin sen dokkarinkin, että siinä oli se äitillä ollut, että se sanoo, että mä en halua hoitoa, että jos on tarkoitettu joo. Näin. Niin tietysti vähän erikoinen ajatus, mutta... Joo.
En mä tiedä, mulla teki jäi ihan sama juttu. No, mutta se on tietysti oma päätös, itsehän no, siinä vastaan se. Kyllä, kyllä. Että tommonen altistaa tekijä, mutta se on kyllä varmaan, se on hämmentävä tilanne tommonen, kun varmaan en ole ikinä arskaa nähnyt, mutta se olisi kyllä hienoa joskus nähdä vielä, kun sekin kuitenkin, eikö se yli 70 on? Se on 47 syntynyt. Se on hauska. 75. Joo. Niin se on sen, ja eikö Stallonet ja näähän jo vielä vanhempia sitten? No, on samaikäisiä. Mutta ne on ollut ihan älyttömiä staroja aikanaan, ne on ne kyllä vieläkin. No, kyllä, kun sä mietit, niin kaikki tietää kukaan. 600 miljoonaa omaisuus, kun ne työtti. Niin kuin Arskankin se ihan sama, sä oot pikkulapsi tai aikuinen, tai et ole ikinä kehorakennusta kuullutkaan, niin sä tiedät, kuka on Arska. Kyllä, joo, tiedän. Et siinä on aika hyvin brändännyt kaveri. On, ja siinä on Arska, se oli älyttömän mukava silloin, kun seuraava päivä tuli. Niin. Ja mä menin World Gymille treenaamaan, se on Goldskimia, mutta mä ajattelin, mikä huviksi se World Gymille treenaamassa. Ja niin. Mulla oli vuokra-auto, semmoinen avomustani, ja mä ajoin sen avomustani, niin se oli parkkiruutu, mä olin omassa parkkiruutu tyhjänä tuossa, ja mä menin siihen parkkiruutuun. Ja... Sitten mä olin poispäin tuossa, kun se on yläkerrassa, se on siellä alhaalla. Niin. Mutta kun katutasossa on se parkkipaikka siellä, ja niin. Ylempänä treenataan, niin mä sanoin, oli kuulinko auton pilli se on siellä alhaalla. Ja mä menin katsomaan, se hummeri on siinä, kun pilli se on niin helvetisti. Ja... Arskan siis puhunen nyrkkiä ja sitten, että get the fuck off, miksi se muutti sieltä, että paino vittuun siitä. Ja, mutta joo, ja tässä sitä mukava mies onkin. Perutin pois, mä katsoin samanen ruutun, siinä on semmoinen kuin Seriffin tähti ja siinä luki Arnold Schwarzenegger. Mä olin siinä. Olisit sanonut, en mä. Mikäs ukko sä? Joo. Joo, edellisen päivän nähtiin sen ravintolassa. Olisiko sanonut, että otetaanko se kuvaan nyt? Mitäs, tuleeko muita tommosia hauskoja, niin kuin noita sä sanoit, sulla on varmasti noita kisatarinoita, siis, tuleeko jotain siistejä, mitä on jäänyt niin kuin päällimmäisenä mieleen jotain semmoisia hauskoja? No meillähän on ollut Suomen joukkue, on aina ollut älyttömän värikäs joukkue, kaikin tavoin. Joo. Kun menty mihinkin, mua muista, kun kerrankin otin, tässä monta tarinaa, mutta yksi, toi Puukihan on semmoinen pelimies ja sitten noi, siihen aikaan venäläis, kun otin, oltiin EM:ssä, niin ne on semmoisia, miten mä sanoisin, kun jokainen kilpailemaa koittaa järjestää banketit ja vähän niin kuin tarjoaa parastaan siellä. Niin, siellä, on, siellä ollaan, siellä on jotkut, no jenkithän tulee sinne, ne on puku päällä ja kaikkea muuta tämmöistä. Ja sitten niin. Venäjästä tulee verkkareissa ja syö käsineen lihat sieltä. Ja tässä me oltiin jonot, lautasen kanssa jonottaa, oli Puuki, minä ja vähän siellä oli muita sitten. Oltiin, että niin, siinä jonon välissä tuli, kato venäläisiä ja käsineen hakee sitä lihoja, kato sitten hemmettiin. Ja mä katsoin sitä pitkään, mä katsoin Puuki, eli Puuki, että perkele, vituttaa nuo saakeli. Itäblogin jätkät. Röyhkästi tuli. Niin, tulee noin, että no, tuosta välistä tulee vaan, kato, rauhoja, että ei mene kohta mitään. Niin, no Puukille, että seuraavaa ei lasketa siitä, että vedetään turpaa. Minä olen mukana, että ei mitään, että kyllä, että suomalaiset kyllä on ennenkin noita rökitelty. Kaupin paikka. Joo, eikö ne mennyt ohi, niin mä nappasin just olkapäskin, että tässä on jono, että jonon peräinen, ja Puukin tuli vieressä. Ja nyt tämä vanha kunnon nakkaripaini, että salakukin sitten, ne usko. No, mutta jotkuthan on tuommoisia niin röyhkeitä, ilkeitä muutamia. Joo, niinhän se on. Ja sitten Suomen joku kaikin tavoin, sitten kaikki taputti meille siinä vielä hyvin. Niin, se monesti vaatii vaan sen tavallaan, että yksi niin kuin sanoo, että eihän tämmöistä niin, pian katsotaan. Me oltiin sellainen hyvä tiimi kanssa. Sitten me oltiin sitten myöhemmin monta muutakin värikästä tapahtumaa tullut. Ja me oltiin Kairossa sitten. Kairossa meitä oli Pasase Reiska ja Erry Ossi ja Kanerviston Jussi ja Hakalan Jussi. Joo. Minä ja Kankana Joni. Niin. Ja sitten ensimmäinen me oltiin päättiin, että meillä oli vain aikainen kisoja, niin päiväaika, niin käydään katsomassa pyramidit tuolla noin. Ja sitten mentiin sinne Kairossa siis. Niin mentiin sinne ja kaikki sanoivat, että onko hevonen vai kameli? Mä sanoin, jumala, minähän kamelia otan, että minä otan hevoset. Mulla on itse ratsasta kiinni vähän sen mukaan. No se antoi mulle hevosen, mutta se oli niin laiska, että mä oikein vituttaa sen hevonen kanssa sinne. Mä sanoin sinne oppaan sinne, että tämä on perikolla sanottu pohkeita, vaikka kuinka tämä hevonen eteen pitää, sä oot vaihdetaan hevosia. No mä, nyt se varmaan tiesi, että se hevonen ei ole ihan semmoinen kuin normaali. Mm. Ja no mä annoin se pohke, ja hän lähti, yksi, kaksi lähti, kun lähti sinne pyramidin päin, se oli pyramidin tossa, niin se hevonen lähti vielä sen aavikolla minä selässä. Ja jumalaut, hirveä soppa, kato siitä. Sitten mä tuun takaisin ja mä sain sen kuitenkin niin, että se tuli takaisin.
sitten taas se mies lähti siitä. Mä kävin ohjaksi, että käännetään ja sitten ei se mennyt kääntyä mitään. Sitten mä jotenkin veteen sitä, että se oli hirveä lasku tällä alaspäin. Mm. Sellaiset pyramidin kivien, semmoisia näkyy niitä hiekan joukosta ja mä kaadoin sen hevosen siinä. Jätkö alle? No jäin. Sattuko? No hiekka alla tietysti. No joo, mutta siinä oli hyvä tuuri. Me vierittiin, kun sitten kivien välistä justiin. Ja kaikki katsoi siitä sitten jälkeenpäin, tai olisi kielessäkin kyllä, niin tota, nyt se jumalta kuoli sinne alle. Ja mä nousin, se pöly oli hirveä kuulemma. Ei mitään käy. Pöly nousi pystyä kauhean kirominen. Ja mä nousin sitten pystyä, ja voi jumalauta. Sitten me lähdettiin takaisinpäin pois sieltä pyramideita, niin se hevonen kun pyrki koko ajan lähteä pois. Ja sitten tuo Kankalatsoni meni kamelin sen leessä. Mulla oli ratsat sen polvi, kato siinä. Niin. Ja sitten meni sen kamelin ihan lähelle. Perkeleen polvi meni sen kamelin persen reikään. No, se kisa meni siinä, sitten oli taas banketti. Mm. Ja banketissa istuttiin sitten siellä, me oltiin pyramidien rajalla tehty, rakentanut sellaisen upean paikan sinne. Ja, no, mä sitten ajattelin, että otetaan viskipullot, niin mä oon huono viinanjuoja ja kaikki, mutta otetaan yksi viskipullot juodaan tässä porukassa pois. Ne. Ja sitten tuli aika lähteä sitten veke, ja sitten niin lähdetään. Ja mä puhutin linja-autopasta, missä Kankala on? No vitsi, se jäi sinne saakeliin. Se oli Taju Kankala, kato siellä. Kaikki lahtanut vähän viskit. Niin, no, se itse sanoi, että hänet huumattiin. Ja tota, mä sitten kun lähdetään hakemaan pois sieltä, että on se vahtimestari Jerry ja Pasan, että käykää hakemassa pois sieltä. Ja siellä kun ihmiset otti kuvia, kun bussit oli siellä, ja otti kuvia, kun kaikki maanmestari pyramidin reunalla, kun siellä otettiin vaikka minkälaista kuvaa, niin Kankalaa tuotiin sieltä hiekasta ja viiva, kato, kun se vedettiin sitä mukana. Kaikki oli sitä kuvaa suomalaisesta tuomarista, kato. Siinä on napsi kuvia sitten siitä, kun se oli niin tuhannen sammuksissa siinä. Ja se tuotiin autoon. Se istui, mut meni sitten vaikka se istui. Sitten siinä on se matkaoppaan paikka, se Kankala kävi siihen istumaan. Ja me päästiin liikkeen, 1-2 pomppasi, kun vietäri pystyi, rupesi laulaa ihan täysin volaareja siinä. Se sai joku virtapiikki. Niin, mä turpa kiinni ääni, ja nyt siinä istui sinne, ja mun etupiikki pisti niin kuin tonne. Ja sitten se kävi sen kuskinen kanssa riitaan. Kyllä se oli viski eikä huumattu, jos se viski, se tekee tuo. Kyllä mä olen näissä sanan mieltä, mutta en kyllä tämä Kankara Sonin juttu tässä. Kyllä oli viski. Ja Soni on antanut luvan kertoa minä tänne. Joo, ja eihän nuo tavallaan hyvässä hengissä. Niin joo, ja sitten... Hauskoja nuo on kuullut. Ja sitten me päästiin perille, ja no sehän oli taas sammuksissa siinä. Me lähdettiin veke, me otti niin paljon päähän, kun me otin samassa huoneessa sen kanssa. Mä otin avaimen sieltä, ja mä en pitty nukkuko vaikka missä, mutta mä nukun nyt tänne. Mä herään yöllä siihen, kun joku niinku trukin kahvoa työntää, kun mun alkoi käsiä tällainen. Ja sinne päin. Mitä ihmettä, niin Johnny, no, mehän sinne päin. Mä saakeli hinttari, ja mä sinne omaa sänkyä siitä, niin sitten on tästä tullut lempini, no tapsukka, siirryhän nyt vähän tapsukka. Mä oot jumalauta, me tuli paini siinä, ja mä sain sen kaadettua sen sänkyyn nuriin. Ja seuraavana aamun aamiaisen, että Johnnista ei ollut vielä aamun lähteä mihinkään. Seuraavana aamun aamiaisen, niin Kanadan geologian puheenjohtaja Mark Spisek tulee mulle saamaan, että vitsi oli eilen illalla huvittava, että heistu täällä illalla. Tai yöllä vielä puolen yön aikaa tässä aulapaarissa. Mm. Kankala ilmestyi sieltä bussista, kun se oli herännyt sieltä. Okei. Okay. Ilmestyi siihen ja kysyi, milloin se pidet alkaa ne pankettiin. Niin se oli valmiina lähes siihen. Joo, se oli unohtanut, että hän oli jo pankettissa. No. Onko tuommoisia muita kommelluksia käynyt hassuja? Joo, on. Jos yleensä siihen sitten liittyy suomalaisten alkoholin käyttö. No, yllätys. Me oltiin Intiassa sitten seuraavana vuonna. Kuivattelualkoholi, joo. Onko se klassinen? Joo, seuraavana vuonna oltiin Intiassa ja Mumbaissa. Ja mä istuin sitten tuomaripöydässä. Joo. Ja meidän yksi meidän joukkueesta, joo. Niin se oli ihan humalassa aamusta iltaan. Hmm. Ja sitten oli finaalit. Ja siellä oli tehty maahokkeustadionille, siellä oli 60 000 paikkaa. Siellä oli kato Intian urheiluministeri ja kaikki siellä paikan päällä. Ja mä istuin siinä tuomaripöydässä ja se on muuten ainoa paikka, missä lava on syttynyt tulee, kun se ilotulitus oli joku raketit siinä lavalla, niin verhot syttyi tulee siellä. Okei. Okay. Niin, se voi kuitella. Ja mä olin siinä tuomaripöydässä, mä vilkasin, mä katsoin Kankalan Sonja ja muuta päästä, mä katsoin, vilkasin, ei jumala, tuolta tuo yksi tulee, se on tuhannen tuiskessa.
Mä sanoin, että hei Joni, katsos tonne. Sanoin, ei ole totta, se on hirveässä kaasussa, se eturivi. Siinä istui just urheiluministeriä ja aika mitään. Se käveli siihen niiden eteen ja näytti tälle. Tehkää tilaa. Niin. Ne katso toisiaan siirtyi, jos meni istumaan niiden keskeisiin. Ja oli luoja kyllä meistä matkaa, kun saatettiin, että vitsillä näkyy niin täällä. Suomen joukko aina kunnostautu. Tosin Suomesta oli niin tykättyjä siellä jostakin syystä. No varmaan, kun pikkut pieruissaan kaikki on. Niin se, mutta kyllähän tuo liittyy tuohon urheiluun myös aika monesti, kun on joukkueesta kyse. Joo, niin kyllä siellä ollaan aika... Se on, saattaa olla urheilusuoritus hyvä, mutta kyllä siellä saattaa joku olla vähän humalassa. Kyllä, kyllä se saattaa hyvinkin olla maalassa. Tavallaan se antaa myös ne muistot siitä, mutta ainoahan se selvä, että se menee vähän välillä lähtee joo, lapaan. Kyllä, joo, kyllä. Mä muistan muuten, tuossa nyt, me oltiin 96 EM:ssä. Siellä oli minä ja Honkala Timppa. Joo. Ja mä menin Vaakaan päivänä käymään ja mä painoin 96. Mä ajattelin, voi jumala, 90 pitäisi mennä. Ne. Mulla oli verkkarit jalassa, eikä kenkiä. Mä ajattelin, miten tää on? Mutta nyt mulla on saatava aiheutettu vettä pois. Mä kysyin, olisiko tämä missä sauna? Sitten näytti ulkoilla yli 30 lämmin, tuolla on sauna. Mä lähdin sitten tarpomaan sinne ulos ja kävelin sen päivän, kävelin siellä ja sitten tuli puntarin aika. Mä menin puntariin, mä painoin 91.1. Ja mulla on, siinä on puoli tuntia aikaa silloin käydä paitsi takaisin maalla ja sitten selvisi sarjaa. Mä ajattelin, mitä mä teen. Mä menin hotellihuoneessa kuumaa suihkuun. Oli se kuumassa suihkussa, niin istui se oikein siellä. Ja sit kohta tultiin koputtamaan mun silloinen vaimo kopiutti. Se toi, katsoi kellosta, että nyt sulla on enää 5 minuuttia aikaa mun vaakaa. Ja sit lähdin sinne, mä lähdin vaakaa ja mä astuin vaan, eli Rafael Santonia, eli ansaintakeurallisuuden puheenjohtaja. Mä astuin siinä, mä näin, se nousee yli, siitä löi mun olkapäin. Okei. Mä painoin 90 vähän sen, mutta ei sen välittänyt. Siis mä ajattelin ihan turhaa, mä kävin hikoilemassa tuolla. Mulla oli ihan kauhea olo. No on varma, jos sä oot hikoillut 6 kiloa 5 kiloa. Ja vielä kuumassa, ei mitenkään, niin kuin, että sä kuseet sen läpi. Ja sitten seuraava päivä tuli kisat. Mä en jaksa nostaa 6 kilon käsipainoja. Mun piti pumpata. Mä paskasin housuun siihen sitten. Salan takana. Oli vähän huono. Ja ei muuta kuin sitten, oli eliminaatiokierros 15 parasta jatkaa. Mä selvisin eliminaatiokierrosta eteenpäin. Honkala ja minä oltiin sitten siellä siinä sitten. Ja mä ajattelin, että silloin kanssa mä kuolen tänne ja paskat housussa vielä siellä. Ja sitten mä olin, Timppa oli 7 ja mä olin 11. Mut kuitenkin saanut ihan asiallisen onnistumisen siihen nähdä, miten tuo meni. Kyllä, ja jumalaut se olo tässä. Ihan, no voi kuvitella. Ihan kamala. Mitä ei se niin äkkiä korjaa sitä, niin sitten tasapainoa kanssa. Ei, mehän joku sitten meidän uusikin tiputukseen sairaalaan. Toi on paha vielä kuumassa maassa, kun tekee, niin se vetää, se on niin petollinen se. Joo, ja se se maanpäällinen helvetti oli se Konstanza, missä mitä kisat oli tämä Romania. Joo. Että siellä oli, kun aamuissa aamiaista, kun siinä sun aamiaissa oli riisiä ja kalaa. Kalaa oli suu auki siinä tuijottu, mutta pitäisi tuon syödä vaan antaa suihinsa. Mitä tämä tolkuttaa? Joo. Että hauskoja. Kyllähän noista tarinoita jää. Nyt mä muistan kerran, me oltiin Lämpömissä kanssa. Me puupattiin, siinä oli Varhevaaran Jorma ja Ruotsista ja mitähän siinä oli. Ja siis tumma johon jätkä istuu siinä. Ja se oli pyyhe olkapäällä ja naulakosta tuli tippasuone. Siinä pyörii joku lekuri ja muijat kävisi pussailemassa sen kanssa, antamassa suun otsalle ja muuta tämmöistä. Ja sitten me varhevaaran kanssa pumpattiin, me katsottiin toisiaan, se näytti meille vaan peukkuun tälleen sieltä. Mutta no, ei tuo paljon viitti paljon pumppaa näköjään tuossa, kun meitä olisi joku parikymmentä pumppaamassa siinä. Ja sitten tuli että 90 rivi siihen. No. Lähdetään lavalle. Se otti tippa irti ja pyyhe pois ja painoi pari kertaa mousti, siinä kävi pokkas maailmanmestaruuden. Kuka se oli? Chuck Williams. Jenkki. Joo. Nyt en kyllä täytyy sanoa, että en muistaisi. Se on ollut meidän kilpailisti. Joo, en kyllä. Se ei varmaan hirveästi kilpailu. Se ei kilpailu selkeä. En muista kyllä nimellä. Yleensä jotenkin jää itselle mieleen kaikki, mutta tuo täytyy varmaan ekaa mitään, en muista nimellä. Joo.
Mikä vuosi se oli silloin? 90 ja... Kuitenkin 90-luvun siinä. Voisiko ollut 90? Joo, niin. Joo. Se oli sitten niin vaan rakenteellisesti hurjan näköinen jätkä. Joo, ja kato, ne pitää tietää se sokerit, mitä sulla on lihaksen glykogeenivarastot, mitä maksaa. No maksaa ne varastot, voi ehkä 9 grammaa, mutta ne. Loput sinne. Ja se oli kuule kivinen, se tankkasi. Ei paljon vatsa pömpötä, kun se... Just mitä tarvii. Niin. Niin onko se ylitankkaaminen ihmisille, että ajatellaan, että mä tuun paineisena isona, niin, no, onko se isoin kompostus monella? On joo, kyllä. Sehän jos osaisi, tietäisikin, minkä verran se kestää ottaa sokeriliuosta sinne lihaksiin. Omaa silmähämää ja sitten se lähtee tavallaan, sinne lähtee soveltaa. Onko varmaan se isoin on kompostuskyvi kehorakentajallakin, että sinne lähdetään sitten niin liikaa, vaikka et tarve, että pitäisi vaan lasketella. Kyllä, kyllä. Ja sitten se myöskin siitä, kun jos sä neuvot jotain toista, sä tiedät tasan tarkkaan mitä tehdä. Mutta kun on kyse sinä itse, niin silloin sä rupeat niinku miettimään enemmän, että hittoo, me iskitään näin, olisiko tämä näin. Liikaa tekee sitä. Niin, se itselle se on paljon vaikeampi kuin toiselle. Kyllä, se on ihan totta. Se on muutamia semmoisia luonnonlapsia, Gunnar Rösbyhä, en mä tiedä, tiedätkö semmoisen norjalaisen kehonrakentajan, jolla on ehkä maailman suuremmat kynnärvarret ollut. Joo, en kyllä. Joskus googlaat, Gunnar Rösbyhä oli erittäin värikäs persona, on varmaan meilläkin. Ja hän on semmoinen kasvuhormoni väli tässä hampaassa, niin se on semmoinen hevosen puolikas. Hän änkytti esimerkiksi, kun hän oli selkeinpäin, mutta kun hän oli kännissä, niin ei änkyttänyt. Okei. Ja se hänestä on monta hyvää tarinaa, mutta sitten ja olin norjalaisen kanssa hyvissä väleissä, minusta Norjaliiton puheenjohtaja Uwe Beckenvoldi, niin hän kävi minulla kylässä. Ja sitten minä olin sieltä Haraldsyn osossa ja olin huviksi siellä käymässä ja treenaamassa. Ja sitten Uwe teki penkkipunnerusta siinä 120 kilolla. Niin. Ja mä sitten istuskelin tällä lailla siinä ja katselin sen touhuja. Ja sitten tulee Gunnar, tulee järkyttävät lihasmassat. Siinä muun muassa vainuun sun kengät piti olla koko ajan auki, kun ne ei mennyt nahoista kiinni, kun semmoiset jalat. Se oli vähän niin kuin jonkunnäköisen oikean hulkin näköinen. Minkä paino ne äijä sen? Siinä paino kilpaisi joku 112. Joo, mutta kuitenkin niin paksu sitten. Joo, siis se oli kiviliha ja se oli semmoinen pituinen vähän. Jotkut on vaan niin jotenkin hullun näköisiä siinä. Joo, tietysti. Ja ne kynärvarret, ne oli jotain järkyttävää. No, oliko siinä jotain erikoista, mitä se niille teki, vai onko se semmoinen geneettinen omia? Se oli juttu, ja käsivarret ja kaikki nuo. No joka tapauksessa, niin kyllä. Se tuli sitten tuli sieltä ja sanoi sen uuden, että voiko hän tehdä samassa. No joo, tee vaan. Se otti pois sitten, mitä se oikein tekee, niin se eli se sellaisen penkkipuspenkin, se tuli vähän tuon hotsakuaarisen tanko ja vähän niin kuin tuolla, se joutui ottaa sen tuolta se tanko ja se otti sen 120 muutin tuon hotsan päin, olisi paljon ranskalaisia punnuksia. Mitä? Mutta ei ole totta. Sillä on ollut suht varmaan vahvat sidekudoksetkin kyynärpäissä ja se on tuommoista vorkut ollut. Joo, ja ihan hirveät voimat. Mutta se oli sen takia aina kännissä, kun se ei änkyttänyt silloin. Hyvä syy. Reimanin Keijo kertoo 82 Kairossa, niin ne oli ollut siellä MMissä ja sitten jostain tykkäsi suomalaisen ihan älyttömästi. Oli kuullut huuta, että Kaijo! Hän varmaan tarkoittaa, hän lähti niin kuin menee ja niin Gunnari oli siellä istunut tasapenkin päällä ja sillä oli Koskenkorva vodka pullo. Ei ole antanut ottaa tuosta huikkaa. No ei, helvetti. Se oli, että aijaa, jo vetää kauheat huikat siitä. Sanot good pump. Tai säreenaamassa. Onko se yleensä, kun alkoholia tolleen, jos niinku tuli tuosta mieleen, että kun otetaan ennen kisoja, niin kyllähän se varmaan, onhan se diureettinen alkoholi, mutta on se varmaan eniten se stressin laskija rentoutta. Mä luulen, että se, kun nämä ottaa sitä alkoholia, niin... Sinne ei ole mitään fysiologista perustetta. Eihän tämä vaan rentouttaa, mä luulen, että se on siellä... Nämä naisetko aina vielä varsinkin... Kuivatteluviini. Niin, voi paskan latinkin. Ne on ihan hakoteilla. Mutta onhan se vähän semmoista meetwurstilatausta näkee joillakin tehdä niin. Naisilla ja miehillä, että kun siihen lyö semmoinen sama ohje bikinikisalla ja kehonrakentajalla, niin eihän se ole ihan eri homma. Eihän se voi millään pitää. Toisella on
varaston glukoosi niin vähän erilainen toiseen. Ja eihän bikinikilpailijan tarvitse ikinä tankata, jos ihan rehellisiä ollaan. Pääosiahan se varmasti on, että jos miettii miten valmiin kisakunta niin on kunnossa ja kävelee lavalle, niin kyllä. Vähän nesteitä jättää pois tavallaan. Mm-hmm. Ja bikinikilpailijan synnytään, se on niin kuin se on. Että sitä ei niin kuin tehdä treenaa, vaan siihen synnytään. Kyllä, moni on urheilutaustalla, että sä oot yleisurheilija, kyllä. Sä vähän jumppaat ja meet sinne, niin sä oot Suomen mestari. Kyllä, näin on. Ja sit jotkut on reenannut 10 vuotta, mutta kun se siinä korostuu rakenne vielä enemmän kuin lihasmassa. Ja sitten sitä rakentaa, kun sä et pysty muuttamaan mille kuin siinä lihasmassalla, niin mä sanoisin Da Vinci vertaan. Niin, se on totta. Niin, kun sä saat sinne lihaksi, niin et sä enää ole bikinikilpailija, vaan seuraava sarjaan. Etkö sä oot tuomaroinutkin jonkun verran? No itse asiassa mä oon... Niin, siinäkin pitkä historia. Mä olin 16 vanha, kun mä sain tuomarikortin. Niin, joku viisastelikin sille, että mä olin 16, mutta se pitää täysin paikkansa. Niin. Elikkä vuonna 77 kävin tuomarikurssin BBC:llä Pälkäneen tiellä Helsingissä ja läpäin tuomarikurssin ja sain tuomarikortin. Joo. Silloin, ja sitten mä toimin tuomarina, päätuomarina. Oho! Nyt rupeaa rytisiin, me ollaan parvekkeella. No päätuomarina. Sitten mä toimin tuomarikouluttajana ja kansainvälinen tuomari sekä ammattilaistuomari. Joo. Sä oot SM-kisoissakin ollut tuomari. SM-tuomari ja ammattilais, siis Grand Prix-kilpailun tuomari. Joo, Finnish Grand Prix. Näitä pohjoismaiden juttuja. Joo, justiin näitä. Sitten ympäri maailmaa tuomaroinut Kuominsaarella, MM-it. Oliko se jos missä se oli, JP:kin kävi? Joo, mä olin tuomaroinut, kun JP-kilpailu. Mitä niin kuin, jos mietitään silleen, että niin kuin, jos sä mietit, että... niin täydellinen kehorakentaja kuin voi olla, niin mitä tuomarina haetaan, jos miettisi, että mä oon tuomari, että minkälainen se, mitä sä poimit ekaan, jos sä katsot, että siihen tulee äijät riviin, että mikä on, niin kuin, mikä on. No ensimmäinen tietysti se, että struktuurihan on ensimmäinen rakenne, asia. Sitten se on se lihasten koko, lihasten laatu, niin. Ja sitten kuinka sä tuot sen esille. Niin, eli se on se lava esiintyvä, lavakarisma, mikä kyllä. Se tulee. Ja mä muistan hyvin Kuominsa, kun mä olin tuomaroissa JP-sarjaa. Joo, kyllä. Ja mä muistan, kun mä katsoin, että nyt on JP hieno, nyt on hienossa. Se oli silloin kova. Oli se kova. Sehän on hirveän pieni nivelinen myöskin. Kyllä. Polvet on semmoiset niin kuin linnulla ja nilkat ja kauniit pyöreät lihakset. Kyllä, mutta paksu perkeleellä. Oli lihaa, kyllä se oli. Kyllä se oli paksu. Kyllä. Että varmaan... ei ne 50 tumput ollut, mutta lähemmäs kuitenkin. Kyllä. Ja se on kuitenkin siinä 90 sarjassa aika kova, kun hän on aika lyhyt. Kyllä. Ja oli hienon näköinen. Ja se, mä muistan vielä, se oli valokuvana mulla mielessä, kun mä sen katsoin sen. Ja se, silloin itse asiassa hän oli 4. siinä kisassa, mutta sitten dopingkärryn myötä nousi sitten ylöspäin. Kyllä. Ja mä olin varma, että hän on 3 joukossa. Mä taisin sijoittaa hänet. Että ei ollut 2. tai jopa 1. Onko siinä ollut politiikkaa sitten kuitenkin jonkun verran? Siinä tietyt... Valitettavasti siellä on sitä. No onhan se selvää, että niinku varmaan IFPP-puolellakin siinä on iso sponsori takana. Voi. Ja siellä Evogenit on joku Hani Rambodi siellä ja senkin saa, että tulee. Niin kyllä ne vajareista on siinä vertailussa ekana. Kyllä. Mulla sitten... on ne kyllä kovimpiakin yleensä. No joo, sekin on totta. Mutta kyllähän se on ihan selvää, että mä varsinkin mennään tuonne, tai me vielä silloin niin tuonne, Itä-Pokimaan enemmän, niin mä muistan, kun mulla on venäläinen tuomari mun vieressä. Niin. Ja oli eliminaatiosarja. Niin. Ja mä nyt eliminoin sieltä, kun se on niin helppo katsoa, kun sä katot 5 huonointa. Niin. Silloin, jos sulla sieltä, niin sä ruksaat sieltä, katot noin numerot. Sitten silloin on vaikka 22-7 pitää ottaa pois. Niin, kyllä. Sieltä. Niin sit sä katot seuraavat, ja sitten sinne jää 15. Ja sitten 15, mun mielestä meidän suomalaisen tuomarin prosentti oli vielä aika korkea, kun se verrataan siihen lopputuloksiin, mitä kuinka paljon heittoa niin. Tulee. Niin meillä oli kaikkein yksi parhaimpia, mitä on ollut koskaan näillä maiden tuomareilla. Me oltiin hirveän rehellisiä, vähän liiankin rehellisiä. Kyllä, mutta niinhän se pitää olla. Joo. Mahdollisimman puolueeton näkökulma. Kyllä, mutta valitettavasti ei. Mun vielä se venäläinen tuomari. Ja mä raakkasin sen 15 joukosta pois sen, niin että just. Se oli ehkä siinä 16-15 sijaa. Niin kun mä katsoin sen paperin vilkaisin, niin se pisti sen 3. siellä. Niin venäläisen vaan? Joo, ja hän oli sitten 15. Eli mä oon aika lähellä oikeuden. Aika hyvin mennyt kuitenkin oikeudenmukaisuutta. Sitten, joo, miten se sitten vaikuttaa sijoituksiin, jos siinä laittaa vaikka
osa 15, 1, 3, meneekö se enemmistö mukaan? Ei se mene niin, että se on isossa kilpailussa on 9 tuomaria. Niin. Ja 5 jää voimaan. 2 huonoita ja 2 parasta jätetään pois sijoituksesta. Joo. Kun sä lähdet ykkösen, kakkosen. Niin. Ja jos siellä on 1/3 joukossa ja muut on vaikka 10 ja suurin piirtein, niin se auttamatta se ykkönen jää pois sieltä. Kyllä. Ja näin se tehdään. SM:ssä on tällä 9 nyt ollut, mutta olisiko niin jo pienemmissä kilpailussa 7. Niin, joo, kyllä. Tuomaria. Ja kyllähän se, mä niin tuomarikurssiinkin vedin tosi monta, mutta sitten se myöskin joudun raakkaamaan pois, kun tuomarikurssin pitämisen jälkeen oli semmosiakin, jotka ei jumalan kautta edes tiennyt sitä, montako pakollista poseerausta, onko siellä tämmöinen kysymyskin. Ne. Ja sitten mä katsoin myöhemmin, ne samat ihmiset on nyt tuomarimassa. Edelleen. No, ne ei silloin saanut korttia, kun mä olin tuomari vastaava. No joo, kyllähän sinä ehkä olet... 2010 mä lopetin sen homman sitten. Niin. Mä olin Kehorosliiton puheenjohtaja muuten aika kauan. Ja varapuheenjohtaja. Mä tein sitten ensimmäiset TV-sopimukset siitä. Ja silloin meidän liitolla oli tosi paljon rahaa. Kyllä. Mä mut joskus lainasin, mun kirjasin kerron, liitolla lainasin paljon rahaa. Mä luulen, että mä en ole ikinä saanut takaisin niitä. Mutta Kehorosliiton teki konkurssin. Niin, kyllä. Tai olisi tehnyt, jos ei sitä olisi lainattu sitä rahaa silloin. Niin. Sinne, mutta sekin on rakkaudesta lajiin tehty silloin aikanaan. Kyllä. Mikä sun mielestä, jos miettii niin kuin suomalaista, niin mikä on sun mielestä vakuuttavia fysiikkaa? Ainahan puhutaan savolaisen makeista, mutta mikä sun mielestä, mitä sä oot tuomarina nähnyt niin kuin ihan siitä niin kuin parhaalta aitiopaikalta, ei kuvien perusteella, niin mikä sun mielestä on semmoinen jäänyt vaikka muutama mieleen, mitkä on niin kuin semmoisia, että tämä on todella raju? No tietysti savolaisen Finnish Grand Prix silloin, kun se oli. Se oli kova. Kyllä. Käsittämätön. Aivan käsittämätön. JP on yksi. Sillä oli käynyt harmillinen, mitä se puhuu, se, että se paras kunto olisi ollut, niin saanut se jonkun, oliko se tämmöinen joku kuumetauti tullut no. just kisoissa, että se oli sanoa, että tosi hyvä olisi tullut sillä jenkeissä. No nehän nyt on mun mielestä semmoiset, mitkä tulee ekana esille. Mun mielestä JP niin kuin fysiikka on ollut, mitä kuvia katsonut, niin ihan siinä, missä savolaisenkin niin kuin kovaa. Todella raju ollut sillä, mutta mitäs tämmöisiä, niin kuin, mietit sitä vanhempaa ikäluokkaa, mitä ehkä... No Reimanin Keijo. Se oli kyllä, joo, se oli Keijo, raju. Keijo oli, niin kuin, täytyy myös muistaa, että 6 MM-mitallia. Ja sitten eikö se ollut Mastersissa sitten? Sitten voitti maailmestaruuden lopulta. Joo, kyllä. Sitähän hän himoitsi kanssa, että... Reikko oli kova. Minkäs painoinen se oli lomailla? 90. Se, niin, eli oliko se alle 90? Alle 90 kilpaili, joo. Niin, eli se on siinä... Ja sitten Finnish Grand Prix taisi olla 92 kiloa jotain tämmöistä. Joo, kyllä. Että hän kilpaili ammattilaisen siinä välissä. Kyllä. Ja muutenkin se oli, Reikko oli kanssa semmoinen niin kuin armoton harjoittelija. Niin, kurinalainen. Joo, ja niin kuin, joo, kurinalainen ja oli se... Vähän sitä samanlaista itsemurhadiettiä sitten pidin myöskin kuin hänkin, että 4 pakettia seitä päivässä eikä mitään muuta. Vai sillä mentiin? Sillä mentiin. Siinä on ollut kalorit suht vähäiset. No oli ne vähäiset, oli myöskin kaikki muutkin. Reikku söi sitten 50 grammaa rouhessoijaa, siihen täytyy muistaa, ja 50 grammaa viipunaa. Siis, mutta tuohan on se oikeasti, mitä niin kun on tehnyt niin kun oikeasti lihaksikkaatkin ukot, niin se on ollut ihan siis hullua se, kun ei ole tavallaan ollut sitä tiedepohjaa siihen aikaan. Niin... No. Ihmiset on ajatellut, että mitä vähemmän syöä ja proteiini pitää lihaa ja mitä vähemmän syöä, niin sitä parempi. Et varmasti jos samat ukot siltä aikakaudelta, niin pystynyt olemaan kilotolkulla isompia ja parempia. Joo. Mä menin 8-3 silloin sillä C-dietillä. Niin. Mä olin kauppaopistossa. Mä en jaksanut ajaa sillä pyörällä, mun piti työntää se. On se ollut ainakin kuiva perhänä, ei silloin ollut pöhöä. Mä olin kyllä kireen, mutta silti mä painoin 4,5 kiloa enempi, mitä mä olin ilmoittautunut 80. Kyllä. Eli mä olin 10 kiloa melkein painaampi kuin edellisenä vuonna. Kyllä. Se on kyllä raju oloperhana ja se on ollut ukotkin raju hajuusia, kun ne on vetänyt sitä seitä. Ja se, kun se milläkin keitin sen sein. No joo, ja siis se ihan... huusholli, mille se haisi. No, ja vielä, no paistamalla on vielä pahempi, kun se käryää se, ja sitten kun se liesi ei ime sitä hajua. Mäkin nuorena justiin, kun... Siis sehän oli tosi halpaa. Nykyäänhän se on arvokkaampaa, mutta kun ei ollut rahaa ostaa. Ei niin ollut, niin. Sitä, niin mä se... ajattelin tarjouksessa sitä, niin ostin silloin niin, aina 90 pakettia. Niin, aina mitä pystyy ostaa sille tilille ja sitten paistaa sitä, kärryttää kuivaa riisiä seitä. Ja... Joo. Siis se on ihan karseeta. Mutta kyllä sitä hyvääkin saa, kun jälkeen vaivaa, mutta sitten onko siinäkin ollut se askeettisuus, että vetään kuivana? Niin, mä en tiedä mikä silloin oli sieltä.
pitää kärsiä. Niin, niin kyllä se näin oli, että jos et sä kärsi, niin et sä kunnossakaan. Tähän se oli aina. No sillähän se sanoo aina pro-puollakin, että sun pitää kärsiä siinä. Joo, kyllähän se niinku kylmä totuus oli, että eihän nää tämän päivän jätkät, että se rupee semmoseen. Niin ja sit siinä on tietysti se, että vaikea sanoa, onko se, en tuskin se niin kuin pääkopastankin, mutta mä luulen, että ei olisi tarvetta, koska siinä on niin paljon tavallaan sitä kirjallisuutta ja tietoa taustalla, että onhan siinä paljon, että kovaan pääansiosta on ihmiset päässyt kuntoon, mutta nykyään siinä on tiedepohjalla, jos osataan ottaa selvää. Niin. Eihän sillä ollut tietoa. Ei ole tullut lehissäkään. Siellähän se, nehän lehissä vastannut sun ikäluokan jutut, omia juttujahan sä oot selittänyt siellä, kun tullut lehet. Ei siellä ollut tavallaan sun ikäluokalla, että mitäs mä tekisin. Niin kuin sä sanoit, että sä oot kattanut lehestä, että haluatko reenata. Joo. Mutta mikä sen parempi motivaattori, jos sä oot päässyt täällä työnnäkin, että tolleen. Voi. Ja Jormallakin ne tiedothan oli semmosia, mä muistan, kun syö omena päivässä. Niin, ja sitten se, esimerkiksi lounas. Niin. Se oli tonnikala, raijuusto ja kirsikkajuusto lautaselle, kirsikkajuusto leikattu. Siinä oli se lounas. Hyvin. Ei se niinku mikään kulinaaristinen nautinto ollut. No, Nyholmin Jussi sit taas, Jussi oli kekseliäs, Jussi munanvalkuaisi, niin laittoi siihen makeutusainetta ja vatkasi sen vaahdoksi ja pisti pakkaseen. Se on sanonut, ihan kuin se on jäätelöä. No ihan kuin jäätelöä. se on ollut niin raju ja no, salilla on varmaan haissut hyvälle, kun ukot on siellä Pariisin ja reilun. Oli täytyy sanoa, kyllä sillä lailla, kun mä niin ajattelin niitä, mitä tänä päivänä näkee, niin oli semmoisen niin taltalla hakatun näköisiä ne jätkät. Siis niin, ne oli niinku veistetyn näköisiä no, oikeesti ja semmoisia. Kun se oli niinku joka perkulen kolo oli niinku taltalla. Ja varsinkin pro-puoli just kun oli se, kun ne oli niinku se geneettinen eliitti ja sit kun ne veti tollasen, niin siis olihan ne varmaan kuin zombeja ne äijät sitten. Joo, se on kisoja, että. Mä muistan, kun se oli MM:iä ennen, niin me oltiin palaverissa, missä oli yksi ortopedi, sitten kaksi plastikkakirurgia, vaimo. Ne. Ja minä olin sitten siellä joomiehenä. Ne. Ja mä istuin siinä ja oli viimeisiä viikkoja kisassa. Ne kysyi multa jotain. Ja mä omasta mielestäni vastasin. Mutta mä en ollut vastannut. Niin mielessä mietti vasta. Niin, mä täällä. Ja vaimo, että otti niin päähän ja hävetti, kun ajattelin, että vittu, että kun se ei ole normaalisti tommonen. No eihän aivot toimi, jos sä saa rasvaa sinne. Ei, kyllä, sokeria tarvitaan, se kuuluu, niin, no, pelkkiä sokeria toimii. Aivot kyllä niin kuin aivot tarvii se, että kyllä se, niin kuin se ihan elintoiminnoille tarvii. Kyllä. Paljon on ollut kaloreita, sä oot syönyt 4 pakettia seitä, paljon se on 400, vai siis 1,6 niin, kiloa. Niin, 1,6 kiloa, lasket 72. Parikymmentä rotskua, mitään alle 20, se on joku 300 rotskua, 300 rotskua. Kyllä siinä 200 kaloria sadassa. Niin, siinä 300 rotskua on ollut rasvaa nolla hiilaria. Sä et saa kasviksia? Ei. Niin, niissähän oli hiilaria. Aika hauskoja noita muistoja sulla on paljon tuossa. Miettii niin kuin nykyhetkeä, kun puhuttiin, niin sä puhuit siinä, että tuossa, mä en edes tiennyt itse asiassa, mitä tuossa kun tavattiin, niin sanoit, joo, että niin miten niin sulla meni tuo nytten tämä vaikutti. No, sitten 2000 aika meni tässä, mä olen koko ajan treenannut kuitenkin hyvin säännöllisesti, koska mä oon niin treeninarkomaani tavallaan. Niin, se on elämäntapa. Niin, se on elämäntapa, että vähän nautin siitä. Mulla on silloin hyvä olla, kun mä treenaan. Kyllä. Ja tässä kun on tämä väli, tämmöinen, mikä kolmosasunto tässä näin, tämä hoitokuntien takia tässä, niin mulla on tuossa 80 metrin salille matkaa. Tähän on ihanne. No kyllä, kyllä. Niin 2022 vuonna. Täällä niin tulee muistin. Kylläpä se jyrisee. Kyllä. Ei se varmaan tähän kuulu, mutta ukkonen jyrisee kovaa, jos särkee mikki vähän. Ei joo, se ei kuulu meistä, se ei ole nyt. Ei ole se mikään jyrisee nyt. Niin heti marskuun vaihteessa mä sairastuin vakavasti koronaan ja jouduin teholle. Ja se mä muistan vielä, kun ne punnitsi mut siellä. Niin. Sen, kun lääkkeiden takia ne punnitsi vielä. Ja mä painoin silloin 113 tasan. Joo. Ja sitten mä enää muista mitään. Mä tosi olin teholle, mä olin tajuton. Ja mä olin hengityskoneessa, joka piti mut hengityksen kunnossa. Kaikki muilla koneilla pidettiin elintoimista muuten, niin siis meidänkin kaikki muut toiminnassa. Nyt sulla alkoi se, sä sanoit siinä, että niinku, rupesi olemaan puuskuttia, väsyttiä, niin, kuumenoa. Niin, kuumenoa oli, horkka ja kaikkea muuta. Ihan niin kuin normaali, tosi kova kuumenoa. Niin. Ja sitten sairaalaan ja
sitten sinne teholle ja sitten siellä teholta ne sitten kaikki koneet käy täysin ja ilmoittivat mun vaimolle ja tyttärelle, että on syytä nyt varastautua, tulkaa katsomaan, että nyt on menoa. Niin. Mutta sitten se jostakin syystä lähti sitten kääntymään hiljalleen parempaan päin. Okei. Ja 9 päivää myöhemmin mä olin tajuissani. Antoiko ne jotain antibioottia vai oli se hengityskoneessa? Monta antibioottia. Ja... Niin, että se tavallaan ne koitti jollain sitä, niin kun, se oli kuitenkin selkeästi se korona, mikä sen... Siis korona, joo. Eli se oli se virus, mikä... Joo, koronavirus. Ja säkin, etkö sä, niin kun sä sanoit, että ihan niin kun perusterve niin sanotusti oikein, ollut ja ilman mitään lääkityksiä. Ikäisekseen hyvässä kunnossa, kyllä. Ei mitään semmoista niin kun isompaa tavallaan perussairautta, mikä se vaan veti se kuume. Että se, että... Kun ei syytä tiedetä, miksi kukaan muu meidän perheestä ei sairastanut kuin yskimällä sen. Niin, mulla oli kova kuume, mutta mulla tuli tuo kanssa 3 viikkoa, kun käveli, niin koti ja päikkäreille. Ja sitten mä ajattelin, mä aina muistin sen, että mä oon lukenut niin monesti, että ihmiset on osastolla ja huonoon kuntoon jollakin pumppu pysähtynyt urheilijalle. Mä ajattelin, että mä nukun, nyt se on sen viesti. Tuossa silti mulla on... Totta kai se sydänkin sai vaurioita, kun keuhkot ei toiminut. Sitten tuli niin sanotusti mattalasikeuhkot, eli siellä kun se on niin kuin mattalasi ja se keuhko, että se ei toimi niin kuin normaalisti. Se on niin kuin arpeutumaan vai mitä? No se ei ole arpeutumaan, vaan se on niin kuin, jos sä kuvittelet, että se keuhkohan on normaalisti, kun se on, siellä on alveolit kulkee meidän keuhkorakkioihin, niin ne oli semmoinen niin kuin lasin alla. Niin, onko se, kun siinä ei tuu sitä elastista liikettä, niin se jysäyttää? Joo, kyllä. Okay. Näin, ja se sitten, mulla toimi 13% keuhkoissa toimi sitten silloin, jolloin käytännössä mun elintoimijat oli 0. Pystyt sä silloin sillä 13 pinnalla hengittää sillä hapeella? Eli sä olit koneessa silloin? Koneessa, joo. Joo. Ja sitten mut pystyi irrottamaan koneesta, ja niin paljon piti seinästä tulla happea, kun vaan tuli. Eli mä en päässyt sängystä ylös, en jaksanut edes kurkottautua mihinkään pääasiin, siis mä vaan nukuin. Kaikki on katheteriksi sekä alusastiat ja kaikki. Ja sitten keuhko-osastolle ja sitten siitä kuntoutuksesta pääsin sitten kesäkuussa pois. Joo, niin vuosi sitten. Niin. Joo. Ja lisähapen kanssa. Eikö siis, ei vuosi sitten, se on ollut kaksi. No, vuosi sitten. Okei, niin joo. Vuosi sitten, joo. Joo, vuosi sitten. Joo. Joo. Vuosi sitten kesäkuussa 22. Joo, niin sä joudut sen hapen kanssa olemaan sitten pitkään. Sitten mä olin hapen kanssa, lisähapen kanssa, niin mä rahasin salille, mä menin treenaan saman tien sitten. Niin, että vähän saa liikettä. Joo, kävin treenaan, mutta mulla oli se happipullo mukana. Joo. Sitten mä kävin vesijumpassa, niin siellä oli vaimo, mulle meni letkut maski naamaan niin ja lisähappi ja pitkällä letkulla se, kun mä tein alas juoksua. Mutta eikö se ole, kyllähän se on niin kuin hyvin järkevää lähteä liikkeelle, että se fyysinen kunto palautuu. Joo. Ja sitten niissä toimii keuhkoissa 30%. Ja siinä vaiheessa? Niin. Joo. Sitten ne syksyllä toimi 46. Okei. Ja silloin mä pystyin olemaan osittain, että mä olin 3 litran hapella, lisähapella, se oli jo aika, mutta mä treenasin sitten, jos joutui vähänkin kovin, niin 5 litran lisähapella, mutta 3 litran, ja hiljalleen mä rupesin jättää pois, sitten mulla oli happirikastin, joka oli pullo, vaan se oli kotona, joka tekee sisäilmasta, tekee huoneilmasta, tekee puhasta happea sulle. Okei. Niin sen mä jätin sitten joulukuun lopulla pois. Okei, pystyt sä nyt olemaan niin kuin ilman? Nyt mä oon ollut ilman siitä asti ilman. Onko sulla, jos sä vaikka esimerkiksi rapuut kävelet, niin tunteeksi vielä? En mä pysty kävelemään. Eli sun on niin kuin tavallaan vaikka saliin siirtymä, niin tuosta lyhyt matka, niin pystyt sä kävelemään? Mä kävelen sen, joo, mutta kyllä mä puhallaan siinä. Niin, mutta onko se tavallaan kuitenkin sanottu, että, niin kuin sanot, että eihän varmaan niin kuin sataan palaudu, mutta meneekö se silleen, että se kuitenkin siitä vähän niin kuin rupeaa se elastisuus tulla. Teet sä jotain semmoista pullon puhallusta tai hengitysjuttuja? Monellahan on se, kun puhalla vettä sinne. Ja joo, eikö se ole se just? Joo, kupli niin. Siellä. Eikö siellä sikupli? Ja... Sä niin kuin tavallaan ponnistat sitä keuhkoa. Kyllä, sinne. Ja se vastus, siellä on se vesi siellä. Sitten. Niin, se on jännä, miten se auttaa mun mielestä. Se auttaa tosi paljon. Se on, onko tuohon varsinaista niin kuin mitään, että tämä lääke auttaa, tai jäikö sulla mikä siihen pitää niin syödä sen takia, että se voi parantaa sitä? Tämä nyt on semmoinen tilanne vielä, kun se keuhkot ei toimi, niin elimistön raukka koittaa kompensoida sitä, että hemoglobinilla ja hematokriittisissa punasolujen määrä, niiden koko on vielä älyttömän suuri. Mun hemoglobiini on tosi korkealla nyt, kun raukka koittaa sitä toimintaa, että olisi toimintakykyinen. Mun hemoglobiini on siinä 205. Ja pumppuhan joutuu pumppaamaan kovasti, kun ei joo, ja sitten mun on se jatkuvan lääkityksen on ohennuslääke, Xarelto. Joo. Ei ole mikään
tämmöinen, siinä ei ole trombosyyttimäärä koholla, vaan nämä on koholla. Ja sen takia se riski saada tukos on aina suurempi. Eli sen takia on tärkeää myös liikkua. Liikkua sekä sitten sarelto. Ja nyt sitten tämmöinen juttu on ihan sama, mitä mä teen, kunhan mun keuhkot rasittuu. Kun täytyy muistaa, että hengästyminen ja hengen ahdistus on kaksi eri asiaa, ja mä oon nyt vasta oppinut sen. Kyllä, niin. Että kun periaatteessa, kun aina sanotaan, että hukkumiskuolema on helppo varmaan, se on kuulemma kivuton. Mä oon hukuin monta kertaa päivässä, niin mä sanoin, että se on kaikkea. Niin kun happi loppuu, niin ei varmasti ole. Se on ihan hirveetä. Ja sitten, tuliko siinä sitten niinku kiire sen maskin kanssa varmaan monta kertaa? Voi. Ja sitten kun varmasti tekee sen mulla tyhmänä... Mullahan oli nenän koko ajan. Varmasti tyhmänä lähtee sen sitten jääräpäisyyttä, että mä nyt ota, että tästä tulee ei, kiire. Kyllä se oli, että mulla oli jatkuvasti kannut nenä letku mukana. Joo. Mä kannun sitä pulloa. Mutta tosi siistiä, että tuo on tuommoinen kuitenkin niin kuin... Se on mennyt niin alas tavallaan, että sitten on varmaan aika hyvä mieli siitä, että on, jälkikäteen miettii, että ei niinku edes tajua tavallaan, mitä sinne käy. Ei, kato, kun saturaatio sanotaan, että se pitää olla 90, normaali ihmisellä on 96 ja sitä. Niin, pitää. On jotain 97. Mulla on saturaatiomittari tuossa noin, niin mä sitten, ne tehtiin mulle kävelytesti. Ja mä oon kuuluisa nyt tässä Päksessä sitten. Niin. Kuuluisa myöskin sen kävelytestin pohjalta, koska Epikriis lukee, toi potilaskertomuksessa lukee sen hyvin, että potilaan tehtiin kävelytesti, siis 6 minuutin kävelytesti. Niin. Ja tulos, ei sinänsä se on ihan ok, mutta tapa, millä se tehtiin, on tuota, semmoinen, jota ei voi suositella kenellekään. Tästä muistutukseksi sanotaan, että potilas on entinen huippu-urheilija niin. Ja pystyy semmoiseen suoritukseen, mihin näillä sanoilla vielä, tavallisella talliaisella ei ole ikinä mahdollisuutta. Elikkä kun me lähdettiin kävelemään sieltä, niin sitten piti ensin kun tehtiin, että ajattelin, että nyt kävellään se, mikä kävelee, mitä rautaa myöten, ilman fiksiä. Niin. Tai ilman lisähappea. Ja mä lähdin kävelemään siinä, ja sitten siis aloin mulla se, siinä oli testaaja ja sitten oli hoitaja. Niin. Tämä lopettaa tämmöistä, sain hampaiden kanssa sihtiyttä, että saatana lopeta sitä. Ja se seurasi mun saturaatio siellä. Ja et lopeta sitä, mä kävelen tänne. Ja se saturaatio kävi alimmillaan siinä testissä silloin joku 6-8. Rupaisiko pökrää vähän? No vähän joo, mä tiedän, että 60 minun lähtee tai jo menee kuset housuun. Niin. Mutta joka tapauksessa niin tavallaan pystyy sit niinku sen. Mä pystyn vetämään itteni vaikka hengen pois, jos haluan. Niin tavallaan niinku tuo... Luonne ei anna periksi. Niin ja sit noissa on muutenkin se, että sit kun on hyvä erilainen pohjakunto, jos miettii vaikka huonokuntoinen vanhus, mille käy se, ja sit kun on urheilumies, vaikka onkin ikää tullut, niin sitten, että se pohjakunto on erilainen, se, että se peruskunnon taso on eri taso, no, niin sehän pitää huomioida just tossa niin varmaan tarkoitus. Joo, mutta saturaatio ei saisi tippua, mutta se, että normaali ihminen rupeaa tuntee olonsa niin huonossa jo 80 saturaatiossa, aika 75, taikka 56, niin. Niinhän yleensä evä liiku siellä enää. Niin, että se on nyt kuitenkin hyvää suuntaa lähtenyt tuo homma. Ja nyt, jos mä otan tuossa saturaatioon, niin tällä hetkellä mä tässä jutellessa, mulla on varmaan 92. Eli lähellä normaalia. Jo. Joo, mutta sitten eilen, kun mä tulin salilta tuohon, noin mulla oli vähän niin kuin huono päivä, niin mä katsoin, että se oli 89-90. Eli siinä vähän tuntee se jos... Joo, mutta se on jännä, kun se... Se saturaatio vielä, kun se suorituksen aika, mä oon joskus pelannut saturaatiomittaria, kun mä treenaan. Niin. Mä teen sarjaa, esimerkiksi mä teen vaikka pressiä. Niin. Niin sarjan aikana saturaatio nousee. Okei. Okay. Se on aika jännää. Sitten kun sä linkut kiinni ja laitat se siihen, niin sitten... Se on siis niinku happi, onko se happi? Se on veren happipitoisuus. Veren happipitoisuus, niin. Joo. Ja no se on nyt... tietysti pumppaa. Et sehän tarkoittaisiko se myös sitä, että se lähtee vähän niinku palautumaan? Niin, joo, ja myöskin sitä, että... Se pystytään tarjoamaan se kuitenkin sitä happea. Nyt sitten oli jännä, että keuhkoista toimi viimeisessä 55%. Okay. Mutta mun hapenottokyky on 122%. Sanoit, että he eivät tämmöisen törmännyt koskaan. Eli se tavallaan sitten kompensoi, oliko sulla niin, toisella puolella enemmän sitä? Se on keuhkojen kokonaan, että sä oot mun 2,71 keuhkojen koko silloin. Joo. Mutta se kieli siitä, että on harjoiteltu paljon. Niin, että se kuitenkin tavallaan edesauttaa paljon sitä palautumista. Joo, ja toivotaan, että se palautuisi semmoisen kuntoon vielä, että ei no. Olisi näin vaikeaa ihan tämä normaali elämä. Parhaansa sitä yrittää tehdä nyt. Nyt se on tärkeää se, että antaa se ajan myös huilata välillä. Joo, ja sitten se, että
tässä tottuu se, että mä luulen, että siinä on se, että tämmöisen pitkäjänte, kehorakennus on hyvin pitkäjänteistä työtä. Kyllä. Että se urheiluura, ajatellen munkin kilpaura on vuodesta 78 vuoteen 2015. Niin. Niin on 37 vuotta kilpauraa. No joo, kyllä. Niin se on pitkäjänteisesti, niin tässä on toinen uusi mittaus just sitten pitkäjänteiselle työlle, mitä odottaa, että kuntoutuu. Niin ja ei paljon tärkeämpää niin kuin pitkäjänteistä tehtävää tuu kuin tuo, niin kuin noin, ei tuu, on tavallaan käynyt niin kuin vaikeassa tilanteessa. Ja mikä on ihanampaa, kun saadaan viettää maailman pitkän aikaa nähdä lasten kasvavan. Ja... Niin, läheisiä. Niin. Niin kuin puhuttiin tuossa, niin kuin kuvattiin, että asiat menee tärkeysjärjestykseen, kun tulee semmoisia, että oikeasti niin kuin terveyden kanssa on paljon oikeasti semmoinen, niin sit sitä miettii, että no, reenaaminen on ihan kivaa ja urheilu on kivaa, mutta niillä ei ole mitään väliä sitten, kun puhutaan niin kuin siitä. Tämä on aika hyvä, tämä on pointti tässä, kun se kuntoutumisen, mitä se on, silloin kun sä pääsit teholta pois, niin sä toivat, etsi, kun mä pystyn sitä joskus kävelemään. Sitten johonkin päässä sulla oli semmoinen ajatus, että aiku mä pystyn olemaan ulkona ja viettämään aikaa perheen kanssa, vaikka juhannuksen olemaan yhdessä. Sitten sä toivot sitä, että pystyt viettämään niin normaalia elämää sillä lailla, että sä pystyt jutella ihmisessä hengästymättä ja touhuta. Sitten sä rupeat kohta miettimään, vitsi kun mä pystyn vähän reenaamaan ja vähän kovempaan, jos jo sitten. Se, ja tällä hetkellä on nyt miettinyt, että mä oon aika lähellä, mä kohta pystyn reenaamaan, oon täysiä. Niin ja sitten se mielentila ja mielenterveys rupeaa normalisoituksi, saa päästä vähän jumppaa. Se tietysti sitä tekemisen taso ja tyyli on erilainen, mutta sitten sitä antaa sen, että nyt mä oma itteni. Kyllä, joo. Sehän se on kuitenkin se, jotenkin tossakin tulee mun mielestä hyvin sulla, että se urheilu on aina ollut mukana siinä matkalla. Aika hyvin, mitä tossakin avattiin sitä sun niin kuin polkua tähän tilanteeseen. Joo. Mutta tuo on ihan hyvä, että en, niin kuin mä sanoin, mä en edes tiennyt tai huomannut mistä, että sulla mä vaan... Mulla itse asiassa se niin vaimo sanoi tuosta, että jos sä olit kattonut, että sä olit just puhunut, että on huonossa kunnossa ollut tuosta. Mutta mä tiedän, että se noin huono. Mulla on kuvia nyt siinä, mä laitoinkin siinä. Joo, mä voin heittää tähän. Happipullon kanssa kävellään siellä. Salilla sä laitoit mulle jonkun. Joo, täytyy liittää. Mulla on viikset siinä koko ajan vielä viime joulukuussa. Tuossa noin sanoin tuossa koukulla tuossa salilla, missä mä käyn treenaas, niin sanoin, että kyllä ne ihmetteli, kun koko syksyn se raha sitä pulloa siellä. Mutta siinä tullaan myös siihen, että ei anneta periksi. Ei ole. Aina kun on hengissä ja se henki kulkee vähänkin, niin on kuitenkin toivoa. Joo, 10. päivä ensimmäistä olin tuossa Päksestä tutkimuksessa, niin mä menin sinne ja siinä oli kaikki testit, testattiin kaikkia näitä juttuja ja otettiin verikokeita ja ynnä muuta, niin siinä sanoi hyvin tämä keuhkohoitaja, että sua ennen oli tässä just mies, joka oli sairasti koronan kanssa, mutta hän ei ollut oikeasti teholla, vaan hän oli tehovalvonnassa ja on edelleen lisähapella, mutta hän ei ole tehnyt mitään sen eteen, hän on sohvaperuna. Siinä aika hyvin korostuu se liikunnallisuuden tärkeys. Kyllä. Sen saa sinne DNAhan itselle nuorena iskostettua. No kyllä, se on ihan totta. Kyllä. Ja sitten myöskin se, että tämä liikkuminen, niin sehän on niin kuin, tai se viitsiminen ja se nälkä, se halu päästä kuntoon. Niin sanottu, Arnoldi jossakin sanoi stay hungry, niin se pitäisi pysyä nälkäisenä. Nyt se nälän kohde on vähän muuttunut. Se, että sä haluat kuntoutua älyttömän nopeasti ja mahdollisimman hyvään kuntoon takaisin. Niin, terve. Että se ei ole enää siitä, että sä haluat niin kuin stay hungry, olla nälkäinen parempaan kuntoon niin, kisoissa tai muuta. Niin, vaan nyt sitten taas on elämän toinen sara. Mutta kaikki on yhtä tärkeitä prioriteetteja, on se sitten ihmisellä mikä tahansa kyllä tavoite, niin se, että pyrkii parantamaan sitä omaa hyvinvointia, niin se on mun mielestä hyvä. Joo. Ja sehän niin tässä mun, katsotaan, oliko sulla jostakin, jonkun kanssa puhuin jostain progressiivisuudesta. Kyllä. Niin mä oon tuosta progressiivisesta harjoittelusta sanonut esimerkin aina, että Kreikan mytologiassa oli semmoinen kuin Milos. Joka tuli kuuluisaksi siitä, kun hän jaksoi kantaa härän navetan ympäri. Joo. Ja miten se oli mahdollista? Niin hän markkinoilta osti pienen vasikan. Ja joka ainut aamu hän meni sinne, otti sen vasikan olkapäille ja käveli sen navetan ympäri. Meni muutama vuosia aikaa. Se pieni vasikka oli kasvanut oikeaksi häräksi. Se painoi 400 kiloa. Ja enemmänkin sitten. Niin. Mutta se oli progressiivista. Niin, ja se, että vaikka se nyt on
varmaan faktaa ja fiktiota osittain, mutta hyvää vertauskuvaa siihen, että kyllä, se on pitkäjänteisyys. Niin joo, että, ja nimenomaan progressiivisuus. Niin. Tänä päivänä se paino 20 kiloa, kuukauden päässä se paino 40. Mut monessa asiassa ihmisillä on se kiire. Ja kyllä se, niin kun puhutaan kehorakenteesta tai urheilijasta, niin kyllä se hyvä urheilija luodaan sillä, että aloitetaan nuorena ja tehdään pitkäjänteinen. Kyllä. Onko sulla tuossa, jos mietitään silleen loppukonniksi, niin onko sulla jotain ajatuksia, mitä haluaisit tuoda tähän esille vielä silleen, kun on puhuttu paljon sun sitä taustaa ja kisahommaa ja tuomarointia ja muistoja ja tarinoita ja kaiken näköistä tähän, niin tuleeko sulla jotain mieleen, mitä sä haluaisit sinne kuuntelevalle sanoa vaikka? No mä haluaisin näin, että konkarina tästä kehonrakennus on antanut mulle äärettömän paljon. Se on ensinnäkin se, että on antanut hyvän itsetunnon, hyvän terveyden, älyttömän paljon hyviä ihmisiä, ihmissuhteita, ystäviä ympäri no maailmaa. Mä oon päässyt matkustelemaan ihan joka paikkaan. Ja myöskin sitten oppinut ymmärtämään. Mun mielestä mä oon paljon avarakatseisempi, mitä mä olisin ilman kehonrakennusta. Ja myöskin samalla se on kehittänyt niin, että joka elämän saralla niin sä olet myöskin ehkä määränpäät, se tavoitteisiin. Niin, päämäärätieto. Kyllä, juurikin näin. Kyllä, se on, kyllä urheilu on, se on mun mielestä tärkeä, se, no. Että se semmoinen periksi antamattomuus ja päämäärätietoisuus. Mä olen kiitollinen sitten jokaisesta ainoasta hyvästä ystävästä, mitä mä oon saanut, ja niistä niin. Elämyksistä ja rikkauksista. Kyllä. Tästä, mitä sä saat. Että kyllähän, jos ajatellaan, mun elämäajatus on tämmöinen, että kun sä synnyt kedon laitaan. Niin. Sä lähdet kävelemään sitä ketoa pitkin, sä menet sitä kedon läpi. Ja siinä matkalla sä voit poimia kyytiä elämyksiä, niitä kukkia, kasveja, kaikkia. Ne on elämyksiä, mitä sä poimit siinä matkan varrella. Tulee päivä, kun sä käynyt ympäri. Ja sä katsot taaksepäin. Siis sulla voi olla syli täynnä niitä elämyksiä. Siinä on muutama kaktus joukossa, niin kuin mullakin, mitä on muutamia no, kaktuksia. Kyllä. Mutta, tai sitten sä näet, mitä sä oot, ja sulla on jäänyt poimetta, mutta sä et enää pääse niitä hakemaan. Sepä. Elikkä mitäs niin kuin eläjä. Tämä kehorakennus on mulle tehnyt mullaisessa elämää ja antanut mulle elämyksiä. Ja kaikki niitä paljon. Yhdessä siis kaikkien juttujen kanssa. Sitä kautta on tullut ihmissuhteita, on hyviä ihmissuhteita ja ei olisi sen ajan voinut viettää huonomminkin. On ja sitten se kuitenkin, kun se sama kiinnostuksen kohde urheilusta on, niin se aika paljon yhdistävä tekijä. Sehän se pitäisi olla se urheilu, niin kuin sanomaan, se kehorakennus tai muu, että se ajaa meitä yhteen ja kannustaa sitä toista kumppania tai kilpailijaa, eikä semmoinen vertailuasetelma, että ajetaan toista alas. Vaikka se tietysti kilpailussa määritellään paras, mutta kyllä, kyllä. Sen ulkopuolellahan se pitäisi olla niin kuin nostettava. Kyllähän se niin kuin, on tämmöinen mainos on Nokialla, Nokia Connection People, mutta ei se niin ole, urheilu. Kyllä. Aika kattavasti en mä tuohon oikein keksi, sä aika hyvin sulla tulee juttua noista. Tulee, jos ei muuta tule mieleen, niin mun mielestä on tässä paketissa aika hyvin. Kiitos paljon, kun tulit tähän vielä. Mä tosiaan haluan nimenomaan tuoda näitä niin kuin lajikonkareita esiin. Siihen on sovittu monen näköistä kaveria, mutta ei paljasteta niitä. Mutta tässä oli valkoisen tapainen. Kiitoksia sulle paljon.